Niin, tervetuloa sieltä lankojen päästä ja langattomienkin yhteyksien internetin ihmeiden takaa Studia Generaliaan. Minun nimeni on Samuli Siltanen, toimin matematiikan professorina Helsingin yliopistossa ja tänään palvelen teitä session puheenjohtajana. Studia Generaliahan on jo klassinen perinne tuoda tietoa maailmaan. Tutkittu tietohan on parasta tietoa, mitä meillä ihmiskunnalla on. Ja Studia Generalian jalotehtävä on jakaa sitä kaikkialle selvällä suomen kielellä. Tänäänkin, vaikka joudumme täältä pandemian keskeltä taistelemaan tiedon tuomisen eteen, ja tänäänkin kolmesta puhujasta yksi puuttuu sairauden vuoksi. Anu Kantola ei valitettavasti päässyt tulemaan, mutta meillä on kuitenkin kova tieteellinen kattaus puhujia Ulla Vanhatalo ja Anne-Maria Äänvall-Hytönen tänään paikalla. Aiheena meillä oli tässä suunnittelussa tieteellinen argumentaatio ja sen virheet. Mutta sitten päätettiinkin ottaa tämmöinen häpeämättömän myönteinen näkökulma asiaa ja enemmänkin tarkastellaan sitä argumentaatiota eikä niinkään niitä virheitä. Tänään meillä on kaksi äärimmäisen mielenkiintoista asiaa esillä. Sanat ja luvut. Molemmat perustavanlaatuisen tärkeitä ajattelun apuvälineitä. Ja mitäköhän niistä tänään opimmekaan? Ensimmäinen puhuja on Ulla Vanhatalo humanistisesta tiedekunnasta. Hän tutkii leksikaalista semantiikkaa, eli sanojen merkityksiä ja myös merkityksen tutkimisen menetelmiä. Tänään kuullaan muun muassa siitä, miten asioista voitaisiin puhua mahdollisimman yksinkertaisilla sanoilla. Pidemmittä puheitta, Ulla, ole hyvä. No niin, kiitokset. Olen tosi iloinen, että olen päässyt tänne puhumaan. Multa tosiaan pyydettiin esitystä alkusanoista, siis siitä, että mitä ihmettä nämä alkusanat ovat ja miten ihmeessä alkusanoista on voitu saada tietoa. Tässä esityksessä lähdetään siis liikkeelle kielitieteen, kielentutkimuksen voimilla. Ja tämän luennon teemana, juoksutuksena on se, että miksi tavalliset sanat eivät aina riitä. Mitä ihmeen ongelmia sanoista nyt voisi koitua? Toiseksi katsotaan sitä, että mitä nämä alkusanat ovat. Saattaa olla käsitteenä joillekin teille ihan tuttu, mutta ehkä kaikille kuitenkaan ei. Ja tämä kolmas kohta liittyy nyt tähän tämän päivän aiheeseen, tuohon, että miten saadaan tutkittua tietoa, miten todistetaan jotain tieteellisesti. Katsotaan, että miten nämä alkusanat on löydetty. Ja ihan tuossa luennon lopulla vielä käydään vierailulla lasten psykiatrian puolella. Mennään siis aika kauas kielitieteestä. Katsotaan yksi esimerkki siitä, että miten alkusanoja on voitu käyttää ihan elävässä elämässä. Lähdetään siis liikkeelle siitä, että miksi tavalliset sanat eivät aina riitä. Kieli ympäröi meitä koko ajan, puheena ja tekstinä. Meidän on vaikea edes kuvitella sellaista elämää, jossa kieli yhtäkkiä häviäisi kaikkialta. Kieli on monimutkainen järjestelmä ja sanoilla on kielessä aivan erityisen tärkeä tehtävä. Sanat siirtävät tosi tehokkaasti merkityksiä. Sanoja käytetään usein ihan tiedostamatta. Me ei juurikaan ajatella, mäkään en nyt tässä kauheasti mieti, mitä mä puhun. Tai ehkä mä oon etukäteen miettinyt, mutta tässä juuri sanoessani. Ja suurin osa näistä sanoista, vaikka mitä mä käytän, niin ei ne aiheuta suuriakaan ongelmia. Sanat aiheuttaa kuitenkin myös erimielisyyksiä. Muutama vuosi sitten mä vähän systemaattisesti luin tuota Hesaria, ja mä poimin juttuja, joista tavalla tai toisella neuvoteltiin sanojen merkityksistä. Te näette niitä tuossa vasemmalla slaidassa. Tällaisessa keskustelussa mennään nopeasti ja tosi syvälle aika isoihin asioihin. Kenellä on oikeus määritellä, mitä joku näistä sanoista tarkoittaa, mikä on köyhä, mitä tarkoittaa mummo, mitä on luottamus tai mitä tarkoittaa vaikka terve jossain tietyssä yhteydessä. Usein ajatellaan, että kaikilla kielen puhujilla on oikeus siihen oman äidinkielensä, ja näinhän se tietysti on. Tosielämän tilanteissa vaan yksillä saattaa olla tätä oikeutta enemmän kuin toisilla. Jotkut voi ajatella, että minulla on tämmöinen asiantuntemus ja sen takia minulla on oikeus tietää ja kertoa muille, mitä tämä sana tarkoittaa. Toinen saattaa ajatella, että tämä oikeus tulee esimerkiksi yhteiskunnallisen aseman perusteella. Joku ajattelee, että se kuka huutaa kovimpaa somessa tai jossain muussa julkisuudessa, niin se tietää myös, miten, mitä joku tarkoittaa.
Näin ei kuitenkaan tarvitse olla. Kielen tutkimus voi tarjota välineitä, joilla voidaan analysoida ja vertailla sanojen merkityksiä sen sijaan, että mutukeskustellaan. Yksi näkökulma on myös se, että erilaiset kielen ymmärtämisen vaikeudet lisääntyy koko ajan. Ymmärtämisen vaikeudet voi johtua tosi monenlaista syistä, esimerkiksi siitä, että vaikka suomi ei ole äidinkieli, tai tulee muistisairaus ja tulee ongelmia ymmärtämisen kanssa. Monimutkaisessa maailmassa tarvitaan yksinkertaista kieltä. Ja tähän vastaa esimerkiksi selkokieli. Mä olen itse viime vuodet työskennellyt hankkeessa, jossa selvitetään alkusanakielen ja selkokielen mahdollisia yhteyksiä. Äkkiseltään voisi ajatella, että eihän merkityksen selittämisessä ole mitään ongelmaa, me voidaan aina katsoa sanakirjasta. Mutta sitten kun katsotaan vähän tarkemmin, niin sanakirjassa saattaa olla joitain ongelmia. Otetaan esimerkiksi luottamus ja luottaa -verbi. Se on yksi aika tyypillinen sana, joka aiheuttaa spontaania keskustelua merkityksestä. Mitä tarkoittaa se, kun luottamus menee? Kielitoimiston sanakirja, tämä meidän kaikkien tuntema sanakirja, kertoo, että luottaa tarkoittaa sitä, että pitää jotain varmana, taattuna, olla epäilemättä ja niin edelleen. Kun sitten katsotaan, mitä tarkoittaa varma, tai taattu, tai epäillä, tai uskoa, me huomataan, että nämä sanathan pyöritään sanakirjassa ympyrää. Te voitte sen jokainen itse käydä sieltä katsomassa. Eli meillä on kehämääritelmä. Miten tähän kehämääritelmän ongelmaan voitaisiin tarttua? Kielentutkijatkaan ei ole ihan yksimielisiä siitä, millaisilla menetelmillä merkitystä voitaisiin tutkia. Me tuossa äsken juteltiin matemaatikon kanssa siitä, että miten me lähestytään tämän päivän aiheita hirveän erilaisista näkökulmista. Matemaatikolle ei ole mitään muuta kuin varmaa. Ja mä sanon, että leksikaalisen semantiikan tutkijalle, sanan merkityksen tutkijalle ei ole mitään muuta kuin epävarmaa. Kaikki on teoriaa. Mutta meillä on kuitenkin muutamia vaihtoehtoja. Me voidaan tarkastella sanaa osana jotain tekstiä, jotain tekstikorpuksia. Me voidaan kysellä äidinkielisiltä puhujilta, miten he ymmärtävät sanojen merkityksiä. Me voidaan tutkijan introspektion, eli tämmöisen itsehavainnoinnin perusteella jäsentää eri sanojen merkityksiä. Ja eri menetelmät tuottaa sitten vähän erilaista tietoa, ja sitten kun näitä tietoja yhdistellään, me saadaan lisää tutkittua tietoa. Sitten suostutaan kuitenkin siihen, että sanan merkitys aina lopulta lipeää käsistä, aina tulee jotain uutta. Meillä ei ole mitään, mihin me voitaisiin lopulta niin kuin naulitua, että tässä se nyt oli, tämän sanan merkitys, piste. Sellaista ei ole. Tänään me lähestytään sanaa sellaisesta näkökulmasta, että ajatellaan, että sanalla on jonkinlainen prototyyppinen merkitys, mutta että sen lisäksi me voidaan jakaa sitä merkitystä jonkinlaisiin merkitysosasiin. Tuossa 50 vuotta sitten puolalainen kielentutkija alkoi pohtia, että voisikohan jonkinlainen metakieli auttaa sanojen merkityksen määrittelyssä. Voisikohan samalla tavalla kuin kaikki materia voidaan purkaa alkuaineisiin, voitaisikohan sanojen merkitykset purkaa alkusanoihin. Ja niinpä siinä sitten kävi. Syntyi tällainen teoria, suuntaus, lopulta myös menetelmä kuin alkusanakieli, Natural Semantic Metalanguage englanniksi. Pääpointit voidaan tiivistää näin. On olemassa noin 65 sanaa, niin sanottua alkusanaa, jolla voidaan selittää kaikki muut sanat. Karkeasti ottaen siis, maailman kaikkien kielten kaikki sanat voidaan jakaa kahteen laariin. Yhdessä laarissa on nämä 65 alkusanaa, toisessa suuressa laarissa on kaikki muut. Alkusanat on merkitykseltään yksinkertaisia, tavallisia sanoja, katsotaan niistä kohta esimerkkejä. Ja sitten näitä alkusanoja ei voida määritellä, ne otetaan annettuna. Ne on vähän niin kuin atomit, niillä vaan lähdetään rakentamaan sitten muita. Ja ajatus on tässä teoriassa, että nämä alkusanat on universaaleja, nämä löytyy kaikista maailmankielistä. Tämän teorian taustalla on tosiaan tämä puolalainen kielentutkija Anna Wispitska, joka tuossa 70-luvulla muutti Australiaan ja siellä tätä menetelmää on erityisesti kehitetty. No, tämä on aika rohkea teoria merkityksestä. Tämä on herättänyt hirveästi keskustelua puolesta ja vastaan. Katsotaan kohta sieltä niitä argumentteja. Mutta ennen kuin mennään sinne, mä toivon, että te näette tästä jotakin. Tässä on nyt nämä alkusanat ruudulla näkyvissä. Siellä on aikaan liittyviä sanoja, paikkaan liittyviä sanoja. Tässä, täällä, joskus nyt. Siellä on erilaisia asioiden välisiä suhteita ilmaisevia sanoja. Sanoja, jotka voi toimia subjektina, minä, sinä, joku. Sitten on muutama adjektiivi, verbejä, tärkeitä verbejä, ajatella, tietää, tahtoa, tuntea. Ja sitten vielä muutamia pronominia. Tuttuja jokapäiväisiä sanoja, jotka ovat saaneet tässä teoriassa tämän alkusanan aseman. Jos joku nyt haluaa katsoa tätä netistä, niin googlatkaa vaikka 65 sanaa tai sitten se englanninkielinen Natural Semantic Metalanguage homepage. Ja miten näitä sanoja on sitten käytetty? Tässä on nyt esimerkkinä se luottaa, mitä me äsken katsottiin kielitoimiston sanakirjassa.
Mä luen tämän teille auki. Ja tämä on nyt sellaisessa kontekstissa, että minä en luota sinuun. Olen kuullut monta kertaa, kun sanot, minä teen jotain. Silloin olen ajatellut, vähän ajan kuluttua sinä teet niin kuin sanoit. Näin ei ole tapahtunut. Nyt ajattelen, jos sinä sanot, että teet jotain, et ehkä teekään sitä. En voi tietää, teetkö sitä, mitä sanot. Se tuntuu minusta pahalta. Esimerkiksi luottamuspula tilanteessa ihmiset voi nyt käyttää sitä samaa verbiä. Ajatellaan, että okei, kyllä me tiedetään, mitä luottamus on, me voidaan sitä käyttää, mutta sillä voidaan tarkoittaa eri asioita. Jollekin luottamus on tätä. Jollekin se on ehkä jotain muuta, esimerkiksi se, että toinen ei puhu totta. Tämä ei ole nyt sanakirjan määritelmä, mutta täällä voidaan kertoa se, että miten minä tai sinä suomen kielen puhujana ymmärretään tämän sanan merkitys. Nämä toimii siis erilaisten merkityskäsitysten vertailussa. Tämä on siitä hauska menetelmä, että mä olen paljon tästä pitänyt koulutuksia, noin 15 minuutissa ihminen hoksaa, mistä tässä on kyse, ja pystyy alkaa leikkiä tällä. Mä suosittelen. Ja nyt jos ajatellaan vielä, että palataan sinne, että mikä tässä on niin kuin olennaista, on se, että tämä voidaan kääntää toisille kielille. Me voidaan ottaa tästä nyt tämän tapasta settiä. Tämä on nyt pikkusen mukautettu niin kuin luettavammaksi, mutta jos me vedetään niin kuin tämä sinne vähän pikkusen niin kuin astetta, kielitieteellisemmäksi, niin me vielä paremmin pystytään sitä kääntämään. Mutta lähtökohtaisesti tätä voidaan nyt kääntää kielestä toiseen. Eli meillä on keskeinen käsite, tämä alkusana, prime, se voi olla kielestä riippuen monen näköinen, sana, sana, yhdistelmä, johdin. Sen on täyttävä kaksi ehtoa. Sen on löydyttävä kaikista luonnollisista kielistä. Niitä on tutkittu ja löydetty kymmenistä eri kielistä ja kielikunnista monista. Toki me ei voida kaikkia, siis tuhansia kieliä käydä läpi, mutta että niitä on hyvin niin kuin, erinäköisesti niin kuin lähdetty etsimään ja löydetty. Australialaiset tutkijat on ollut siellä alkuperäiskielten ja papuudenkinean kielten lähellä, ja siellä on tehty paljon tutkimusta. Sitten toinen on se, että sitä ei voida selittää sen yksinkertaisemmin. Mitä tarkoittaa yksinkertaisempi selitys? Me voidaan ajatella, että jos katsotaan, miten on minä on yksi alkusana, jos minä katsotaan, miten se on kielitoimiston sanakirjassa vaikka selitetty, niin siellä puhutaan, että yksikön ensimmäisen persoonan pronomini, jonka ajatellaan olevan aika kompleksi selitys, verrattuna sitten tähän minään, joka on yksinkertainen. Eli sitä ei voida selittää yksinkertaisemmin. Ja tämä määrä on tosiaan noin 65 tällä hetkellä, se on pikkusen kasvanut. Näihin liittyy yksinkertainen kielioppi, siitä oikeastaan ei sen enempää kuin, että se pyrkii olemaan hyvin pelkistetty ja tiettyjä semmoisia kompleksia rakenteita sieltä on poistettu. Siihen on olemassa tarkahkot ohjeet. Mitä sitten on selitetty näillä alkusanoilla? No monenlaista. Periaatteessa täällä voidaan selittää kaikenlaisten kielellisten elementtien merkityksiä. Esimerkiksi nyt on eläinten nimityksiä, esineiden nimityksiä, ruumiin osia, tunnesanoja, kulttuurisia arvoja, kaiken näköisiä juttuja. Suomessa nyt on tutkittu esimerkiksi tunnesanoja tai erityisesti vihaa, suomalaista vihaa, joka on ihan kiinnostava. Meidän päivän aihe on todistaminen. Miten se nyt liittyy tähän, millaisilla argumenteilla ja menetelmillä tieteellistä tietoa muodostetaan? Otan tähän 5 näkökulmaa. Kuten on jo puhuttu, tämän teorian vahvistukseksi yhtäältä katsotaan sitä, että löytyykö nämä sanat eri kielistä. Sanoisin, että kohtuullisen hyvin löytyy. Aina löytyy joku kieli, jossa on joku kyseenalainen kohta, mutta sitten sanoisin, että 95 tai 98% nämä löytyy kohtuullisen helposti. Toisaalta on sitten kokeiltu tätä selitysvoimaa. Mä sanoisin, että ne on aika vahva niin kuin selitysvoima. Ne on aika hyviä, paitsi määrittelee merkityksiä, myös erottelee niin kuin lähikäsitteiden erilaisia merkityksiä. Miten erotetaan mukikupista, hiirirotasta, käveleminen juoksemisesta, vuorimäestä, pelkoahdistuksesta. Siellä se näkyy, että sanoilla on selitysvoimaa. Kolmanneksi tosiaan on sitten käännetty ja katsottu, säilyykö tämä merkitys. Ja jos siellä on tullut ongelmia, niin sitten on korjattu teoria. On menty takaisin sinne, on katsottu, okei, me tarvitaan tällaista ja tällaista, me tehdään muutoksia. Ja tätä on siis tehty se 50 vuotta, kauan ennen kuin minä olen ollut siellä mukana. Ja sitten siis, mitkä minua erityisesti kiinnostaa, on neljänneksi se, että tajuaako tavalliset kielenpuhujat näitä selityksiä. Me olemme esimerkiksi Suomessa tutkittu tunnesanojen selityksiä. Vastaako tämä selitys sitä sanaa, mitä siinä selitetään? Ja viidenneksi ehkä jännittävintä on se, että miten tämä menetelmä käyttäytyy, kun se nykästään kielen tutkimuksesta ja viedään jonnekin ihan muualle. Kuten jo sanoin, katsotaan kohta sitä lastenpsykiatrian osuutta. Mä keräilin itselle niin kuin tällaisia mulle tärkeitä tutkijan työkaluja, joita tässä käytetään. Mä nostan tästä esiin vaan 3. Yksi on introspektio. Sitä usein siihen suhtaudutaan ehkä vähän silleen niin kuin naureskellen,
Mutta siis se on hirveän tärkeä, eli tutkijan oma vaisto, havainto omista ajatuksista. Esimerkiksi tämä kertoo sen, että mistä löytyy kiinnostava tutkimuskysymys, mistä löytyy kiinnostava metodi, mikä on sen arvoinen, että siihen kannattaa iskeä paukkuja. Tämä on yksi tosi tärkeä juttu. Sitten ehkä kovin tyypillisesti ei nosteta tutkijan työkaluna esiin vertaisarvioa. Ajatellaan, että se kuuluu sinne jonnekin, sit kun se homma on hoidettu. Mutta mä nostan tämän, koska tämmöinen kriittinen ja ehkä myös vähän ärsyntynyt anonyymi kollega on usein hirveän tehokas apututkimuksessa. Se kollega pakottaa sen oman tutkimuksen kanssa tämän alkuperäisen tutkijan katsomaan peiliin, tekemään vielä paremmin sitä, mitä on kertaalleen tehnyt. Ja sitten tämä, että mennään rohkeasti monitieteisiin kokeiluihin mukaan. Mennään ihan eri alojen tutkijoiden luokse, puhutaan niille, joudutaan puhua yksinkertaisesti, kuuntelemaan sitä toista ja etsimään sitä yhteistä ymmärrystä. Alkusanakieltä on kritisoitu, niin kuin nyt varmaan ehkä aika moniakin teorioita. On osoitettu, että tuolta nyt puuttuu se tai tämä sana. Kritiikki on ollut monesti tosi hyödyllistä ja se on johtanut siihen, että teoria on korjattu. Alkusanakielen tutkijat on myös ehkä voinut itse kaivaa verta nenästä ja liioitella jotain omia tuloksia tai käyttää menetelmää jossain, missä se ei ollut parhaimmillaan. Tämä tilastotieteilijä Boxin sitaatti on minusta hirveän hyvä. Kaikki mallit on vääriä, mutta jotkut niistä on hyödyllisiä. Ja tosiaan monet merkityksen tutkimuksen teoriat, ne jää sinne teoriaan. Tässä on nyt yritetty soveltaa ja mennä sinne elävään elämään asioihin. Ja todettu, että kyllä se siellä toimii, vaikka se jossakin ei olisi ihan niin kuin vielä kohdillaan. Tutkittu tieto on kuitenkin aina parempi kuin pelkkä arvailu tai mutu. Siellä on jonkinlainen perusteltu systeemi, vaikkei se olisi ihan täydellinen. Se korjaa koko ajan itseään. Eli tässä tosiaan voidaan aika suurella todennäköisyydellä sanoa, että jos jotkin käsitteet, niitä ilmaisevat sanat, on ihmisille yleisesti ymmärrettäviä, niin ehkä ainakin nämä. Ja on tutkittua tietoa siitä, että näillä on aika vahva selitysvoima, erityisesti silloin, kun ollaan tekemisissä vaikean abstraktin sanaston kanssa. Näillä ei kannata selittää sitä, mikä on kirjolohikeitto tai pölykapseli, vaan jotain vaikeampaa luottamusta, pelkoa tai rakastamista. Sitten mennään sinne, mihin jo alussa viittasin, eli lastenpsykiatriaan. Tämä kuva on vauvojen teho-osastolta. Kuvassa on pieni lapsi, joka ei voi olla nyt siellä, missä sen oikeasti kuuluisi olla, eli äitinsä sylissä. Lapselta puuttuu se luonnollinen äidin ja lapsen välinen vuorovaikutus. Tämä emotionaalinen yhteys, eli emotional connection, on kuitenkin hirveän tärkeää vauvan kehittymisen kannalta. Jos siinä yhteydessä on jotain vikaa, niin ne seuraukset voi olla tosi vakavia. Ja tämä saadaan korjattua, tämä emotionaalinen yhteys, tai sitä pyritään korjaamaan tietynlaisella terapialla. Ja tuolla New Yorkissa, Columbian yliopistossa, on lastenpsykiatrian professori Martha Welsh, tekee työtä tämän äidin ja lapsen emotionaalisen yhteyden korjaamisessa. Nyt siellä on kuitenkin kiinnostava kysymys se, että miten voidaan tietää, millainen tämä emotionaalinen yhteys äidin ja lapsen välillä on, miten se psykiatri tai lastenlääkäri niin kuin mittaa tai havainnoi sen, että onko tämä yhteys kunnossa vaiko ei. Siinä käytetään tällaista lomaketta, VEX-lyhennettä. Näette tuossa oikeassa laidassa tuommoinen lomake, jossa on 4 riviä. Siellä lukee ylimpänä esimerkiksi attraction. Ja sitten siinä on tuommoinen taulukko, jossa mitataan, on tuommoinen asteikko. Vasemmassa laidassa on 1.0 ja oikeassa on 3.0. Ajatus on se, että katsotaan näitä niin kuin 4 parametria, näitä 4 muuttujaa, että onko tämä olemassa siinä äidin lapsen välisessä suhteessa. Ensimmäisenä siellä lukee attraction, joka suomeksi on ehkä jotain, no voitte kaivella, mitä on attraction, se on hirveän hankala kääntää suomeksi, jonkinlainen kiintymys tai viehtymys. Näyttää yksinkertaiselta, katsotaan toteutuuko nämä siinä äidin ja lapsen välillä, katsotaan mitkä pisteet sieltä saadaan, pääseekö nämä äiti ja lapsi kotiin vai tarvitseeko ne sen terapian. Tuossa vieressä on kuva Martha Welshistä, joka on tämän lomakkeen kehittäjä, ja sillä oli tuossa muutama vuosi sitten 2 isoa ongelmaa. Yksi oli se, että heillä siellä lastenpsykiatrian yksikössä käytiin hirveätä kiistelyä siitä, että mitä nämä sanat tarkoittaa. Siellä oli siis äidinkieltä englantia puhuvia lääkäreitä ja hoitajia, jotka kerta toisensa jälkeen ei päässyt yksimielisyyteen siitä, että onko joku attraction vai ei, tai sensitivity, siis tämmöinen sensitiivisyys.
Ja lisäksi Martta halusi, että tästä pitäisi saada käännöksiä muille kielille. No oli tosi hankalaa. Kun Martta kuuli tästä alkusanakielestä, hän sanoi, että hän haluaa tämän lomakkeen sisällön alkusanakielellä. No, sitä lähdettiin kielentutkijoiden voimin sitten tekemään. Karkeasti ottaen näiden neljän käsitteen analyysi meillä meni 4 vuotta. Ja nopeasti me tajuttiin, että ei ole kyse siitä, miten nämä sanat määritellään, vaan siitä, että miten äidin ja lapsen välistä suhdetta kuvataan alkusanoilla. Katsottiin videoita erilaisista pareista, keskusteltiin, tehtiin lukuisia versioita. Ja lopulta sitten päädyttiin siihen, että saatiin sellainen versio, joka tyydytti näitä lastenpsykiatria. Me tässä käytettiin tällaista vähän laajennettua alkusanakielen versiota, tällaista minimikieltä, jossa meillä oli käytössä tällaisia lisäsanoja, kuten vaikka äiti, lapsi, kasvot, kädet, silmät. En nyt siitä sen enempää. Mutta lopputulos oli se, että me tosiaan saatiin tämän näköistä tekstiä. Tässä on nyt sitä suomeksi käännettynä. Tämä attraction esimerkiksi on nyt kuvattu niin, että äiti ja lapsi haluavat olla oikein lähellä toisiaan. Tässä nyt kun lääkäri alkaa tutkia sitä äiti-lapsi-paria, niin voi tarkastella sitä, että koskettaako kehot toisiaan, katsoako äiti lapsen silmiä, koskettaako äiti kasvoillaan lapsen kasvoja. Näyttääkö siltä, että äiti haluaa olla lapsen lähellä ja niin edelleen. Nyt tämä oli se, mihin lastenpsykiatri oli tosi tyytyväisiä. Tällä me päästään tämän merkityksen määrittelyn ongelman ohi. Mä kysyn viimeisessä kuvassani sitä, että myykö tutkija sitä, mitä muut haluaa ostaa. Alkusanakieli syntyi ja sitä kehitettiin vuosikymmeniä teoreettisessa ympäristössä. Kielentutkijoiden intohimo ajoi sitä kehitystyötä. Samaan aikaan toisaalla yhteiskunnassa on ollut koko ajan arkisia, pienempiä, isompia ongelmia sanojen merkityksen kanssa. Viime vuosina tämä tutkimus on tosiaan löytänyt sinne soveltavaan puolelle, vaikka siinä menetelmässä itsessään on edelleen korjattavaa ja kritisoitavaa. Ja mä itse henkilökohtaisesti koen, että on aika eettisesti velvoittavaa kokeilla myös sellaisia menetelmiä, jotka ei ole ihan valmiita, jotka on jotenkin epätäydellisiä ja keskeneräisiä. Mä ajattelen myös, että tämä tieteen ulkopuolinen, sen oman tieteenalan ulkopuolinen soveltaminen on sellainen testi. Siihen me nähdään, että mitä pitää vielä tehdä. Me pitää uskaltaa sietää, ottaa se vastuu siitä meidän epätäydellisestä keskeneräisestä metodista. Meidän pitää yhtä aikaa jatkaa sitä omaa työtä, yhtä aikaa jakaa sitä jo muille. Mä sanoisin tähän ihan lopuksi sen, että kieli, sanat, sanojen merkitykset on ihmisten yhteistä omaisuutta. Kaikilla on niihin oikeus, mutta sanojen analyysiin ja vertailuun ei ole parempaa kuin nämä kielen tutkimuksen menetelmät. Tästä nyt saa lähettää kysymyksiä ja toivottavasti keskustellaan hieman lisää vielä kohta. Lukemista löytyy runsaasti sekä netistä että kirjakaupoista. Painakotan tästä eteenpäin vielä. Otanko tuosta? No. Yes. Kiitoksia Ulla. Tämähän oli varsinaisen tajunnan räjäyttävä esitys. Uskomattomia yhteyksiä näkyy kemiaan, atomeihin, molekyyleihin ja alkulukuihin, alkusolmuihin. Monistojen luokittelu, tämä on aivan hämmästyttävä runsauden sarvi selvästi yhteys kielitieteeseen ja matematiikkaan. Seuraavaksi meillä onkin sitten matematiikan apulaisprofessori Anne-Maria Äänvall-Hytönen matematiikan ja tilastotieteen osastolta. Anne-Maria on paitsi aktiivinen matematiikan tutkija, myös todella monessa mukana. Kouluttaa matematiikan opettajia, on mukana olympiavalmennuksessa matematiikassa ja myös ylioppilastutkintolautakunnassa. Ja tänään Anne-Maria kertoo meille rationaali- ja transkendenttiluvuista. Anne-Maria, ole hyvä. Kiitos. Mun oma tutkimus on lukuteoriaa, joten tämä on todella hauska tulla puhumaan erilaisista luvuista. Siis lukuteoriassa sanottakoon sen verran aluksi, että se saattaa kuulostaa mahdollisesti sellaiselta, mikä liittyisi niin kuin aivan kaikkeen mahdolliseen matematiikassa, tai mikä saattaisi jopa olla niin kuin tyyliin vaikkapa logiikkaa tai jotain muuta. Mutta siis lukuteoria on se matematiikan ala, mikä on alun perin lähtenyt liikkeelle ihan puhtaasti kokonaislukujen ominaisuuksista, ja sitten se on lähtenyt laajentumaan siitä. Ja nykyään se on hyvin laaja tutkimusala. Mutta joka tapauksessa, nyt lähdetään liikkeelle. Eli ensinnäkin meillä on kokonaisluvut. Kokonaisluvut on nämä, mihin ehkä ihminen ensimmäiseksi elämässään törmää. Ihmisellä voi olla 5 omenaa tai 3 appelsiinia.
ja sitten jos mun sattuu olemaan vaikka sanotaan nyt se 5 omenaa, ja mä totean, että mulla on omenapiirakkaohje, joka vaatii 8 omenaa, ja mä lähden hakemaan naapurista lainaksi 3 omenaa, ja pystyäkseni tekemään sen omenapiirakan. Ja sitten mä oon naapurille velkaa 3 omenaa, niin siinä kohtaa voi oikeastaan tulkita, että mun omenaomistukseni on -3 omenaa. Eli kokonaisluvut on tätä kaikkea. Ja sitten rationaaliluvut. Okei, rationaaliluvut on se, mitä ehkä koulussa usein ajattelee, että ne on ne murtoluvut. Otetaan kokonaisluku, me jaetaan se toisella kokonaisluvulla. Ja se, millä me jaetaan, se ei saa olla 0, koska 0:llahan tunnetusti ei saa jakaa. Eli jos mä nyt jatkan näiden omenoiden kanssa. Jos mulla on omena, mä jaan sen sillain perinteikkään tapaan 4 osaan. Mä saan semmosia niin kuin 1/4 omenoita. Nämä 1/4 on rationaalilukuja. Mä voin ottaa 3 semmoista omenan neljännestä, eli mulla on 3/4. 3/4 jälleen rationaaliluku. Ja myös kokonaisluvut on rationaalilukuja, koska kokonaisluvut voidaan aina ilmoittaa muodossa luku jaettuna, tai luku itse jaettuna 1. Tyyliin 2 jaettuna 1, se on 2. Eli myös kokonaisluvut on rationaalilukuja, mutta kaikki rationaaliluvut ei ole kokonaislukuja, koska esimerkiksi puolikas on rationaaliluku, mutta se ei ole kokonaisluku. Ja nyt tästä lähtien, aina kun mä sanon rationaaliluku, jos se niin kuin miellyttää enemmän, niin voi ihan rauhassa vaan ajatella, että murtoluku. Mutta mä nyt ajattelin, että mä käytän tätä tavallaan virallista terminologiaa. Ja sitten tietenkin tässä nyt herää se luonnollinen kysymys, no, että riittäisikö tämä? Voisiko kaikki luvut vaan olla niin kuin tyyliin kokonaislukuja tai rationaalilukuja? Siinä tapauksessa elämä olisi oikeasti aika helppoa. Valitettavasti näin ei ole. Eli muutakin on. Ja tämä on ehkä kaikkein yksinkertaisin esimerkki luvusta, joka ei ole, ei kokonaisluku, tai joka ei ole ensinnäkään se kokonaisluku, ja toiseksi ei se ole rationaaliluku, on 4 juuri 2. Ja se, miksi mä sanoin, että se on tosi yksinkertainen, on se, että jos me otetaan tuommoinen 4, ja minkä sivun pituus on 1, sitten mä viiran siihen keskelle halkasia, ja sitten mä lasken, että minkä pituinen se halkasia on. No Pythagoran lause kertoo, että tämmöisen hypotenuusan pituus, koska mä voin muodostaa tuohon suorakulmaisia kolmioita, niin se hypotenuusan pituus on 4 juuri, kun mä lasken sivu toiseen plus sivu toiseen. No jos sivun pituus on 1 toiseen plus 1 toiseen, se on 2, otetaan 4 juuri, saadaan 4 juuri 2. Ja legendan mukaan, kun tämä aikoinaan todistettiin antiikin Kreikassa, että ei ole rationaaliluku, niin siitä olisi niin loppujen lopuksi siitä olisi niin järkytetty sen verran pahasti, että olisi todettu, että tämä asia on nyt pidettävä salassa, tästä ei puhuta, ja jos joku puhuu, niin rangaistus on kuolemanrangaistus. Mä en tiedä, pitääkö tämä paikkansa, mutta näin mä olen kuullut. No joka tapauksessa se todistus, että 4 juuri 2 ei ole rationaalinen, on aika helppo. Mutta tämä on niin kuin aivan sairaan elegantti todistus, koska se, mitä tässä tehdään, on se, että oletetaan, että no, että mitäs tapahtuisi, jos tämä olisi rationaalinen, johdetaan ristiriita. Tästä toi maineikas matemaatikko Pallardos totesi aikoinaan, että tämä todistus on sellainen niin kuin tietyllä tavalla niin kuin matematiikassa hirvittävän elegantti siinä suhteessa, että kun jos ajatellaan, että shakkiin pelatessa voidaan niin kuin uhrata joku 1 nappula, jotta saavutetaan jotain enemmän. Tässä kohtaa, mitä matemaatikko uhraa, se on periaatteessa niin kuin uhraamassa kaiken. Ja sitten loppujen lopuksi se saavuttaa se, mitä tajutaankin. Mutta okei, eli nyt tehdään ristiriidan kautta todistus, minkä takia 4 juuri 2 ei missään nimessä voi olla rationaalinen. Eli oletetaan ensi alkuun, että se olisi rationaalinen. No jos se on rationaalinen, se on silloin murtoluku. Me kirjoitetaan se muodossa R jaettuna S:llä. Ja mä oletan lisäksi, että sekä R että S ei saa olla parillisia. Tämä voi ensi alkuun tuntua semmoiselta, että onko tämä nyt niinku ihan fine olettaa näin. Mutta tämä on okei, koska mä voin aina olettaa rationaaliluvusta, että se on sievennetysmuodossa, eli supistetusmuodossa. Niillä ei ole yhteisiä tekijöitä. Eli jos mulla olisi vaikka sanotaan rationaaliluku 2/4, niin mä jakaisin sekä osoittajan nimittäjän 2. Mä saisin 1/2. Eli mä voin aina sieventää rationaaliluku niin kauan, että mä tiedän, että osoittajalle nimittäjälle ei ole yhteisiä tekijöitä. Ja nyt tässä tapauksessa on 4/2. Ajatellaan, että se on R-jaettuna S:llä. Sitten mä korotan puolittaisen 4. Mä sanon, että 2 on R toiseen jaettuna S toiseen. Ja sitten mä kerron puolittain S toisella.
X:stä toiseen on R toiseen. Okei, ja nyt mä lähden katsomaan tätä muotoilua tässä. Ja nyt jos mä totean, että okei, tuolla 2S toiseen, no se on pakko olla parillinen, koska S on kokonaisluku, 2 kertaa joku kokonaisluku, tämä on parillinen. No nyt toi R, sen on myös pakko olla parillinen. Ja nyt, jos tuo R on parillinen, niin mä voin kirjoittaa sinne R:n paikalle, että okei, se on 2 kertaa joku kokonaisluku. Merkitään sitä nyt jollain T:llä. Mä sijoitan sen tuonne kaavaan. Mä saan siitä sitten, että 2S toiseen on toi 2T suluissa toiseen. Ja sitten mä sievennän, niin mä totenkin, että okei, nyt toi S toiseen on 2T toiseen. Ja nyt mä oon ihan samassa tilanteessa kuin mä olin vähän aikaisemmin. No vähän aikaisemmin mä totesin, että nyt ton R:n pitää olla parillinen. Mutta nyt mä toteankin, että koska toi S toiseen on jotain parillista, niin nyt S on pakko olla parillinen. Ja nyt mulla on ristiriita. Jos mä oletan, että kumpikaan noista, tai sitten noi ei voi yhtä aikaa olla parillisia. Ja nyt mä olettanut, että niitä on nyt mä oon osoittanut, että niitä on molempien pakko olla parillisia. Jotain on mennyt pieleen. Ja ainoa, mikä tässä on voinut mennä pieleen, koska tuo argumentaatio on ollut täysin solidi pitkin matkaa, ainoa, mikä on voinut mennä pieleen, on se oletus, että tuo 4 juuri 2 olisi rationaalinen. Ja me ollaan valmiit. Hyvä. Sitten jatketaan matkaa. Eli me päästiin äsken 4 juuri 2. Jos me siis oltiin todettu, että se ei ole rationaalinen. No jos mutta se on, jos me korotetaan se toiseen, me saadaan 2. Ja jos me tästä 4 juuri 2 toiseen, -2 lasketaan, niin me saadaan 0. Ei, tämä on itse asiassa tietyn polynomin juuri. Tämä on tietyn polynomin nollakohta. Tämä on polynomin x toiseen -2 nollakohta. Ja tällaisia lukuja, mitkä on jonkun kokonaislukukertoimiseen polynomin nollakohtiin, niitä kutsutaan algebrallisiksi. 4 juuri 2 on sellainen, 3/4 on sellainen, koska 3/4 on polynomi 4x-3 nollakohta. 4 juuri 3 + 1 on sellainen, koska se on polynomi x toiseen -2x-2 nollakohta. Jos mä otan jonkun aivan hirveän miljoonannen asteen polynomin, minkä kaikki kertoimet on kokonaislukuja, ja sitten mä vaan ajattelen niitä sen nollakohtia, ne on kanssa algebrallisia lukuja. Ja näin edespäin. Eli jos jokin luku on jonkin kokonaislukukertoimisen polynomin nollakohta, sitä kutsutaan algebralliseksi. Ja nyt tässä kohtaa on tietyllä tavalla luontevaa tehdä se kysymys, minkä mä tein tuohon rationaalilukujen kohdalla. No, että riittääkö tämä? Onko kaikki luvut rationaalisia? Eli nyt se kysymys olisi niin kuin toisenlainen. Onko kaikki luvut algebrallisia? Vastaus tulee olemaan, että ei todellakaan. Kaikki luvut ei ole algebrallisia. Mutta näet, miten tämä tavallaan, niin kuin, miten tämä on helpoin osoittaa, niin tämä on itse asiassa oikeasti tosi erilaista. Eli siinä, missä helppo tapa osoittaa, että kaikki luvut ei ole rationaalisia, oli sitä kautta, että otetaan tämmöinen tosi luonteva luku, 4 juuri 2. Osoitetaan, että se ei ole rationaalinen. Niin tässä, kun siirrytään algebrallisista luvuista pois, ei se, että osoitetaan johonkin luku ei ole algebrallinen, se vaatii hirvittävän paljon enemmän työtä. Se on hirvittävän paljon hankalampi ongelma, jolloin itse asiassa se, mikä tässä tulee osoittautumaan, on se, että tietyllä tavalla helpoin tapa osoittaa, että kaikki luvut ei ole algebrallisia, on itse asiassa osoittaa se, että todetaan, että no, algebrallisia lukuja ei ole riittävästi. Niitä on auttamatta liian vähän. Lukuja kaiken kaikkiaan on paljon enemmän kuin algebrallisia lukuja, joten kaikki ei voi olla algebrallista. Mutta mä palaan tähän hetken päästä. Nyt kun mä ryhdyin puhumaan tästä, että osoitetaan, että jotain on enemmän kuin jotain muuta, niin sitä ennen nyt olisi niin kuin fiksua määritellä, että mitä tämä nyt oikeasti tarkoittaa, että 2 lukujoukkoa on yhtä suuret. Jos meillä on äärellisiä lukujoukkoja, niin silloinhan tämä on niin kuin aika luontevaa ajatella, mitä tämä tarkoittaa. Nyt vaan on yksinkertaisesti, jos me lasketaan, jos minulla on tässä lukujoukko ja minulla on tässä lukujoukko, mä lasken täältä vaikka yksitellen ne lukujoukon jäsenet. Ja sitten mä lasken täältä yksitellen ne lukujoukon jäsenet. Ja molemmissa mun pitää päästä samaan lopputulokseen. Mutta se, miten tämä on fiksua käytännössä määritellä, on se, että mä mäppään, tai että mä
matchaan nämä luvut tai niin kuin nämä lukujoukkojen jäsenet toisilleen. Eli mä yhdistän ne. Voi ajatella, että mä ikään kuin, niin kuin piirrän viivan. Jokainen tämän lukujoukon jäsen, mä vedän siitä viivan yhdelle tämän lukujoukon jäsenellä. Tuossa kalvolla mulla on lukujoukko, missä on luvut 5, 7 ja 8. Mä oon yhdistänyt luvulle 1, 2 ja 3. Eli siinä on yksi yhteen vastaavuus näiden lukujoukkojen välillä. Ja äärellisten joukkojen tilanteessa tämä on tosi suoraviivasta. Tässä ei ole mitään kovin ihmeellistä. Sitten mennään äärettömiin lukujoukkoihin. Ja tässä kohtaa tämä alkaa niinku hiukan muuttua rumemmaksi. Ongelma on meinaa siis se, että äärettömien lukujoukkojen kohdalla, jos minulla on ääretön lukujoukko, ja mä lisään sinne yhden luvun, niin tämä on itse asiassa yhtä suuri kuin mitä se oli ennen sen yhden luvun lisäämistä. Se, mikä mulla on tuossa kalvolla, on osoitus sille, että jos mä otan positiiviset kokonaisluvut, eli 1, 2, 3, 4 ja näin edespäin, tai sitten mä otan ne kokonaisluvut, jotka on suurempia kuin kolmonen, eli toisin sanoen vähintään nelosen kokosi, 4, 5, 6, 7 ja näin edespäin, niin nämä on itse asiassa ihan yhtä suuret lukujoukot. Ja se, mikä tässä on tietyllä tavalla tämä siis intuitiivinen ristiriita, on siis se, että kun toi ensimmäinen lukujoukkohan, se mikä alkoi ykkösestä, sehän sisältää tuon jälkimmäisen lukujoukon. Ja sen lisäksi siinä on vielä jotain ylimääräistä krääsää. Mutta siitä huolimatta nämä on itse asiassa yhtä suuret. Koska jos mä ajattelen, että nämä olisivat äärettömän mittaisina listoina, nämä lukujoukot, niin mä voin vaan mä päätän tuon ykkösen tuolle neloselle, kakkosen, vitoselle, kolmosen, kutoselle ja näin edespäin jatkaa kaiken kaikkiaan läpi. Aina ensimmäisestä lukujoukosta vetää viivan sille, mikä on kolme suurempi, ja se on siinä toisessa lukujoukossa. Ja koska nämä on äärettömiä, niin eihän tämä koskaan lopu. Kaikille löytyy aina se vastinpari siitä toisesta lukujoukosta. Eli lukujoukot on yhtä suuria, jos niiden välillä on yksi yhteen vastaavuus. Hyvä. Ja nyt mennään tähän, mikä on niin kuin ehkä tietyllä tavalla niin kuin ensimmäinen tämmöinen hyvin kummallinen ajatus. Ja tämä on se, että kokonaislukuja on itse asiassa ihan yhtä paljon kuin rationaalilukuja. Eli siis niitä kokonaislukuja, näitä 1, 2, 3, 4, 0, miinus 1, miinus 2, miinus 3 ja näin edespäin. Näitä on ihan yhtä paljon kuin jos mä otan kaikki mahdolliset osamäärät näistä. Ja nyt se, miten tämä tehdään, on siis se, että meidän täytyy kehittää tämä vastaavuus. Ja jos me ajatellaan, että meillä olisi nämä kokonaisluvut, nyt mä keskityn pelkästään positiivisiin kokonaislukuihin sen takia, että mä voin ajatella, että no nolla, se on rationaalisissa luvuissa ja se on kokonaisluvuissa. Mä kuvaan nollan nollalle. Ja se mä voin ajatella, että mä kuvaan erikseen positiiviset luvut positiivisilla luvulla ja negatiiviset negatiivisille. Siinähän ei ole mitään ongelmaa. Ja nyt siis se, mitä mä voin tässä ajatella, on se, että jos mä haluan kuvata jotain kokonaisluvuille, niin munhan riittää tehdä niistä lista. Listan ensimmäinen jäsen menee ykköselle, listan toinen jäsen kakkoselle, listan kolmas jäsen kolmoselle ja näin edespäin. Tähän on suoraviivasta. Eli jos mä haluan osoittaa, että jotain on yhtä paljon kuin kokonaislukuja, niin itse asiassa riittää, että mä teen niistä listan. Ja nyt kysymys on se, että kuinka ihmeessä mä teen listan rationaaliluvuista. Koska jos alatte miettimään tätä, niin tilannehan on siis se, että ensinnäkin ne rationaaliluvut, ne kasvaa rajatta, mutta toisaalta ne menee myös niin kuin, periaatteessa ne menee äärettömän lähelle nollaa. Et löytyy aina sellaisia, nolla on toki myös itse rationaaliluku, mutta lisäksi että löytyy aina rationaalilukuja, jotka on lähempänä ja lähempänä ja lähempänä nollaa. Eli mä en voi tavallaan tehdä niin kuin vaan niin, että pistetään suuruusjärjestykseen ja hoidetaan homma sitä kautta. Vaan tässä pitää tehdä niin kuin jotain kierrompaa. Ja tämä kierrompi operaatio on nyt se, että mä ajattelen nämä itse asiassa pisteinä tasossa. Mun ei olisi pakko ajatella näitä pisteinä tasossa, mutta mä tykkään tästä kuvasta, joten mä ajattelen nämä pisteinä tasossa. Eli mä pistän rationaaliluvun m jaettuna n:llä koordinaatiston pisteeseen mn. Tämä tarkoittaa sitä, että jos mulla on vaikka rationaaliluku puolikas, 1 jaettuna 2:lla, niin mä kirjoitan sen siihen pisteeseen, minkä koordinaatit on 1,2. X-koordinaatti 1, y-koordinaatti 2. Eli toisin sanoen, 1 pykälä oikealle, 2 ylös. Ja näin edespäin. Mä pistän ne kaikki tuonne koordinaatistoon tällä tavalla. Ja sitten mä lähden vetämään viivoja sinne koordinaatistoon. Ja nyt tosiaan mä keskityn pelkästään noihin positiivisiin lukuihin. Koska sen nolla mä lähetin nollalle, ja negatiivista mä käsittelen ihan samalla tavalla.
niin riittää nyt tarkastella näitä positiivisia. Mä otan ensiksi ton ykkösen. Ja sitten mä lähden vetämään tuollaisia vinoja viivoja tonne. Ja se, mitä noiden vinojen viivojen kohdalla tapahtuu, on siis se, että mä, ne vinot viivat ikään kuin aina huitasee niiden lukujen läpi, missä noiden koordinaattien summa on sama. Eli mä ensiksi poimin ton ykkösen, ja se on pisteessä 1, 1. Eli koordinaattien summa 1+1, se on 2. Sitten mä otan noin 2 jaettuna ykkösellä ja 1 jaettuna kakkosella, koska niissä koordinaattien summa on molemmissa 2+1, eli 3. Sitten mä otan ne, missä koordinaattien summa on 4, sitten ne, missä koordinaattien summa on 5, ja näin edespäin. Se, että miksi mä haluan tämän tehdä näin? Miksi mä en esimerkiksi niin kuin vaan yksinkertaisesti lähdettä suoraan niin kuin menemään suorille viivoille vaikka ylöspäin, tai oikealle, tai jonnekin muualle? Mä en tee sitä varten, että jos mä lähtisin sinne, jos mä lähtisin tuossa suoraan vaikka ylöspäin, esimerkiksi tuolta 1-1-kösestä, 1-1-kösestä tuon 1-2-kösen kautta poimimaan niitä lukuja, niin mähän niin kuin vaan kipittäisin ylöspäin rajatta, ja mä en saisi noita mitään muita ikinä otettu siihen listaan. Sen sijaan, kun mä teen näitä vinoja viivoja, niin ne on aina äärellisiä. On vaan äärellinen määrä sellaisia pisteitä, joiden koordinaatit on positiivisia kokonaislukuja ja joiden summa on joku annettu luku. Niin tämän takia eteen sen tuollaisena niin kuin rajallisina viivoina. Ja näin nyt tätä kautta mä saan pistetty nämä kaikki luvut listaan. Eli tuot tulee ensiksi tuot toi 1 jaettuna ykkösellä, seuraavaksi listaan tulee 2 jaettuna ykkösellä ja 1 jaettuna kakkosella. Sitten tulee 3 jaettuna ykkösellä, 2 jaettuna kakkosella, 1 jaettuna kolmosella. Ja nyt tässä kohtaa joku ihminen varmaan huomaa jo, että mä toistan itteeni. Että toi 1 jaettuna ykkösellä on ihan sama kuin 2 jaettuna kakkosella. Että ei se mitään, niin mä voin vaan vetää sieltä yli. Jos mä poimin jonkun luvun liian monta kertaa, mä voin vetää ne sieltä yli ja ikään kuin tavallaan tiivistää sitä listaa. Ja sen jälkeen mä saan sen mäppäyksen kokonaisluvulle. Ja tätä kautta mä saan kuvattu kaikki rationaaliluvut kokonaisluvulle. Eli mä teen listan, ja näissä listoissa on yhtä paljon lukuja. Hyvä. Ja nyt, ja siis tää ei ole ainoa tapa tehdä tätä. Tämä voisi tehdä monella muullakin tavalla, mutta tämä on yksi mahdollisuus. Ja nyt tässä kohtaa mä ainoastaan kerron, mutta mä en lähde tätä konstruktioa rakentamaan. Algebraalisia lukuja on myös ihan yhtä paljon kuin kokonaislukuja. Ja samantyyppinen konstruktio toimii. Eli niille teistä, hyvät kuulijat, jotka on kiinnostuneita matematiikasta, jotka kiinnostaa tämä konstruktio, niin tämän voi niin kuin yrittää omana harjoitustehtävänä runnoa läpi algebraalisille luvuille. Se ei ole oikeasti kovin hankala. Ihan samantyyppinen idea menee läpi. Mutta sitten, nyt sitten se, että päästään lukuun pi. Eli mikä ihme tämä luku pi oikein on? No okei, siis se pi on tietysti, se on se luku, jos meillä on ympyrä, jonka säde on 1. Sitten me piirretään sillä kehä, katsotaan, että minkä pituna se kehä on. Niin se kehä on joku mystinen 2π. Ja sen ympyrän pinta-ala on myös, tämän yksisäteisen ympyrän pinta-ala on puolestaan pi. Ja nyt sitten se, että onko tämä pi algebraallinen? Eli pystyisikö me löytämään jonkun hirvittävän korkea-asteisen polynomin, jonka nolla kohtaisi pi. Ja osoittautuu, että näin ei ole asiat. Pi ei ole algebraallinen. Ja sellaista lukua, mikä ei ole algebraallinen, kutsutaan transkendenttiseksi. Mutta nyt tämä ongelma on se, että sen osoittaminen, että se 4√2 ei ollut rationaalinen, se oli tosi suoraviivasta. Sen osoittaminen, että pi ei ole algebraallinen, ei ole läheskään yhtä suoraviivasta. On olemassa tiettyjä lukuja, niin sanottu liuville luku, jonka osoittaminen transkendenttiseksi, eli että se ei ole algebraallinen, on niin kuin suht semmoinen niin kuin maltillinen, on semmoinen niin kuin varsin maltillinen todistus. Luettavissa sanotaan niin kuin luettavissa suurin piirtein pitkän matikan taidoilla, eli ei mitään mahdotonta. Mutta se on vaan se liuville luku. Yleisesti ottaen sen osoittaminen, että joku on transkendenttinen, on älyttömän hankalaa. Ei se oikeasti se aina se rationaaliseksi osoittaminenkaan niin helppoa kuin sen 4√2 tapauksessa. Se oikeastaan sen 4√2 kohdalla lähinnä kävi tuuri. Ja
Nyt jos tätä niin kuin miettii filosofisesti. Jos meillä olisi algebraalinen luku, jos me vaan niin kuin testattaisiin hirveän määrä polynomeja läpi, ajettaisiin jollain äärettömän suurella, äärettömän tehokkaalla tietokoneella joku algoritmi, niin teoreettisestihan sen pitäisi jossain vaiheessa pysähtyä ja antaa, että okei, se on tämä polynomi. Jos me ajatellaan, että meillä on transkendenttiluku, niin eihän se algoritmi periaatteessa niin kuin voi ikinä päättyä. Ei tavallaan tämmöinen niin kuin tavallaan testaaminen ei ole kovin hyvä lähestymistapa. Mutta sen sijaan se, mikä toimii ja mikä on varsin suoraviivasta, on osoittaa, että reaalilukuja on itse asiassa enemmän kuin algebraalisia lukuja. Koska algebraalisia lukuja on itse asiassa yhtä paljon kuin kokonaislukuja. Siis algebraalisissa luvuissa on paljon sellaista, mikä ei ole kokonaislukuja. Mutta tärkeää on se, että algebraalisista luvuista voi muodostaa listan. Reaaliluvuista ei voi muodostaa listaa. Ja tämä on niin sanottu Cantorin diagonaaliargumentti. Eli se, mihin tämä homma perustuu. Sitten kuvitellaan, että meillä on nyt lista. Nämä reaaliluvut on nyt kaikki listattu tähän. Ja, tai oikeastaan järkevintä ehkä tarkastella lähinnä reaalilukuja 0 ja 1 välistä. Ja sitten mä lähden muuttamaan niitä. Mä muutan sitä niin, että eka desimaalia. Niin että mä katson niitä kaikkia lukuja siinä listassa. Ja sitten mä otan sen ekan luvun sieltä listasta. Ja muutan niin, että otetaan ekan luvun eka desimaali ja muutetaan se johonkin muuhun. Tokan luvun toka desimaali muutetaan se johonkin muuhun. Kolmannen luvun kolmas desimaali muutetaan johonkin muuhun. Ja mä käyn näin läpi sen heillä listan. Eli näin ollen mä saan luvun, joka poikkeaa ekasta luvusta ekalla desimaalilla, tokasta luvusta tokalla desimaalilla, kolmannesta kolmannella ja niin edespäin. Ja näin ollen mä saan varmasti luvun, joka ei ole siinä listassa. Joten näin ollen reaaliluvusta mä en voi ikinä tehdä listaa. Tämä ei toimi algebraalisilla luvulla, koska eikä rationaalisilla luvulla, koska niissä on enemmän säännönmukaisuutta. Niin sen takia tämän tyyppistä argumenttia ei voi tehdä niille, mutta reaaliluvulle tämän argumentin voi tehdä. Ja tätä kautta voi osoittaa, että reaalilukuja ei pysty listaamaan, eli reaalilukuja on aidosti enemmän kuin kokonaislukuja. Ja ennen kaikkea niitä on enemmän kuin algebraalisia lukuja. Ja tämän takia on pakko olla olemassa jotain reaalilukuja, mitkä ei ole algebraalisia lukuja. Ja nyt mä haluan ihan nopeasti lopuksi kertoa, miten tämä nivoutuu nykyaikaiseen tutkimukseen. Eli se, mitä mä totesin aikaisemmin, oli se, että pi ei ole algebraalinen. Eli ei ole olemassa kokonaislukukertoimista polynomia, jolla olisi nollakohtana pi. Nyt sitten se luonteva kysymys on sit se, että okei, jos tämä ei voi mennä nollaan, tällainen polynomi laskettuna pisteessä pi, niin kuinka lähelle nollaa voitaisiin päästä? Ja noin aika nopeasti näkee, että jos mä antaisin noiden kertoimien muuttua ihan rajatta, jos mä antaisin polynomin asteen kasvaa rajatta, niin mä pääsisin niin lähelle nollaa kuin mä haluan. Joten näin ollen, tämän on pakko riippua kertoimien koosta, ja tämän on pakko riippua luvusta n. Ja nyt mä vaihdoin ton piin e:hen. E määritellään tuollaisena eräänlaisena raja-arvona. Se on myös se, että jos laskimesta takoista ln-näppäintä, niin sieltä tulee e-kantelun logaritmi. Se voi myös ajatella ikään kuin rajattoman koron avulla. Mutta nyt tähän tarkoituksiin riittää täysin tietää se, että se on eräs transkendenttiluku. Ja se on erittäin yhteistyökykyinen verrattuna esimerkiksi lukuun pi. Ja sen takia, osittain historiallisista syistä, esimerkiksi mä itse olen tehnyt tutkimusta en kanssa, en piin kanssa. Ja nyt, jos me otetaan tällainen polynomi laskettuna pisteessä e, niin käy ilmi, että sitä on mielekästä rajoittaa sellaisella, mikä on yksi jaettuna kertoimien yläraja. Eli mulla oli noin polynomin kertoimet, niiden yläraja, potenssiin r. Ja se r on nyt sitten tollainen lausike, missä on pääterminä polynomin aste. Sitten siinä on tietty vakio, minkä pystyy itse asiassa määrittämään hyvin tarkasti. Ja sitten on n toiseen kertaa logaritmi siitä. Ja logaritmi, jos tämä ei niin kuin sano yhtään mitään, niin riittää tietää se, että se kasvaa hirvittävästi nopeammin. Anteeksi, hirvittävän paljon hitaammin kuin luku itse. Eli ln n on tosi, tosi, tosi paljon pienempi kuin luku n itse. Ja sitten jaettuna tuolla h toisella logaritmilla. Suurin piirtein tämmöinen. Ja tämä on nyt tämä tavallaan niin kuin state of art en transkendenttimitan kanssa.
Ja tämä on se, miten tämä nivoutuu mun omaan tutkimukseen. Mutta varsinaisesti mä en valinnut tätä aihetta niinkään siksi, että tämä liittyy, jos transgenetti mittaan, vaan yksinkertaisesti vaan sitä varten, että nämä lukujoukot on niin kivoja ja niistä on paljon yhteyksiä tähän niin kuin tähän argumentaatioideaan, mikä tänään oli tässä. Kiitos. Sitten varmaan mennään tuonne. Panet, ottakaa tuolit. Okei. Milloille? Sinne vaan. Me vaikka sen reunaan, tonne reunaan. Mä otan muistiinpanon välineet mukaan. Otsa keskelle? Vai mitä? Ota tähän reunaan. Vai? Joo, sopii. No niin, kiitokset vielä Ullalle ja Anne-Marialle tässäkin kohtaa. Ja hei, muistutukseksi nyt kaikille katsojille, että teidän kysymykset saapuu tänne mulle pädille Presemon kautta. Siellä on Studiogeneralian sivulla juuri päivitetty linkki, että kannattaa päivittää se sivu, että se linkki ilmestyy sinne näkyviin. Niin pistäkää kysymyksiä tulemaan, mä tästä poimin niitä sitten esiin. Ja seuraavaksi ajatus olisikin käydä vähän keskustelua näiden esitelmien pohjalta. Ja ihan ensiksi jäi miettimään Ulla sitä, että voisiko tulevaisuuden sanakirja olla sellainen, että siellä olisi niin kuin digitaalinen sanakirja, missä sanan kohdalla klikataan ja sieltä tulisi tämmöinen alkusanoista koostuva selitys. Oi, mä oon tästä haaveillut jo parikymmentä vuotta, että olisi okay. Sellainen sanakirja. Ja sitten, että siihen liittyisi vielä sellainen niin kuin joukkoistaminen, että siellä voisi jokainen käydä niin kuin kertomassa itse, että miten sen kokee sitten sen sanan merkityksen ja niitä voitaisiin siellä vertailla. Se olisi ihan loistavaa, se olisi semmoinen supersanakirja. Aivan. Ja sen kääntäminenkin varmaan olisi ehkä, jos nämä 65 sanaa kääntyy, niin sitten. Joo, kyllä siis olisi kiinnostavaa kokeilla. Siellä on itse espanjan ja englannin välillä tehty tällaista niin kuin konekääntämistä. Ja niin kuin vähän kokeiltu sitä. Et siinä on sitten se, että siinä on pikkusen pitää niin kuin tasapainoilla sen kanssa, että jos niin kuin noudatetaan tarkasti tämän alkusanakielen teoriaan sitä kielioppirakennetta, niin silloin se on ehkä vähän kankean kuulosta. Se ei kuulosta niin kauniilta se kieli. Se ei ole niin ehkä sellaista runollista ja aforismimaista. Että mitä luontevammalta se kieli kuulostaa, niin kuin mulle vaikka suomen puhujana, niin sitä enemmän se sitten niin kuin ottaa vähän vapauksia sen suomen suhteen. Että se on niin kuin ne sanat pysyy sinällään samana, mutta että ne rakenteet on ehkä vähän sellaisia kömpelöitä. Et siinä mielessä sitten se, että jos niin kuin tällaiset tavalliset ihmiset tuottaa niitä selityksiä, niin ne ei ehkä yhtä kauniisti käänny sitten kuin. Aivan. Mutta kyllä nekin kääntyy. Ne kääntyy ainakin hirveän paljon parempi kuin alkuperäiset sanat. Kuten vaikka nyt tässä meidän lastenpsykiatrian lomakkeessa se attraction on hyvin hankala kääntymään moneen kieleen. Todella mielenkiintoista. Ja Anne-Maria, nyt tässä välissä varmaan voitaisiin katsoa tämä video-insertti, joka on tehty tätä iltaa varten. Ilman hyvää tietoa ei me pystytä tekemään hyviä ratkaisuja, hyviä päätöksiä, ei me ymmärretä maailmaa. Hyvää tietoa tarvitaan siihen, että pystytään tekemään poliittisia päätöksiä, lääketieteellisiä päätöksiä, oikeudellisia päätöksiä, koulutuspoliittisia päätöksiä. Niiden täytyy perustua tietoon, koska jos ne ei perustu tietoon, niin mihin ihmeeseen ne oikein perustuu? Mun tutkimus on matematiikan perustutkimusta. Se tarkoittaa sitä, että mun tutkimuksella ei välttämättä ole niin kuin mitään suoria sovelluksia maailmaan, mutta se ei tarkoita sitä, että mä väittäisin, että mun tutkimukseni olisi hyödytöntä. Koska matematiikassa kaikki mahdollinen liittyy yhteen. Meidän täytyy ymmärtää matematiikkaa mahdollisimman laajasti, jotta me ymmärretään, mistä kaikessa on kyse. Ja jos ajatellaan sitä, että pyrittäisiin niin kuin tästä hetkestä johonkin sovellukseen suoraan reittiä, niin ei se toimi niin. Aika paljon asioita tehdään niin, että tehdään tutkimusta nyt ja sitten sitä huomataan joskus 30 vuoden päästä, että tämä olikin oikeasti tosi hyödyllistä. Tätä tarvitaankin johonkin sovellukseen. Ja mun suosikki esimerkki tästä on RSA-kryptosysteemi, joka silloin kun se kehitettiin, se perustui matematiikkaan, joka oli ollut olemassa ties kuinka kauan, millä kukaan ei ollut keksinyt silloin mitään sovelluksia. Oli suorastaan uskottu, että sillä todellakaan ei ole mitään sovelluksia. Ja yhtäkkiä tyypit keksis, että tätä pystytään käyttämään siihen, että saadaan tietoa salattua. Ja tämä on se homman pointti, että meidän täytyy tutkia mahdollisimman laajasti, jotta me ymmärretään tiedettä. Ja koska me ei tiedetä, mitä me tullaan tarvitsemaan 30 vuoden päästä, niin me ei voida niitä ratkaisuja tehdä nyt.
Ensimmäisen apurahan saaminen oli aivan ihanaa. Mä olin silloin suht tuore jatko-opiskelija. Mä olin siihen asti rahoittanut jatko-opintojani pitämällä laskareita, tarkistamalla tenttejä, nostamalla opintorahaa. Se oli niin kuin koko ajan semmoista hirvittävä epävarmaa. Ja sit kun sain sen apurahan, niin paitsi että se antoi siis sen taloudellisen vapauden, että nyt mä voin niin kuin keskittyä tähän väitöskirjaan, nyt mä voin vaan tehdä tutkimusta. Niin sit sen lisäksi se antoi sen signaali, että joku uskoo tähän mun tutkimukseen. Että se ei ole tyyli ainoastaan niin kuin jatko-opintojen ohjaaja ja mä itse ja perhe, vaan että nyt tähän uskoo jotkut muutkin, mikä oli kans semmoinen tuoreelle jatko-opiskelijalle hyvin tervetullut boosti itsetunnolla. Mä olen rahoittanut väitöskirjani lähes kokonaan ulkopuolisella rahoituksella. Ja postdokkina mä olen ollut Vetenskapsrådetin rahoituksella Tukholmassa ja Suomen Akatemian rahoituksella Helsingissä. Ja lisäksi mulla on ollut ulkopuolisrahoitusta. Ja tää tarkoittaa käytännössä sitä, että jos mä en olisi saanut ulkopuolisrahoitusta, niin en mä olisi tässä. Mä en tiedä, missä mä olisin. Että olisiko mä niinku tyyliin pyrkinyt oikeikseen, tai musta olisi tullut leipuri tai kokki, tai mitä mä olisin ryhtynyt tekemään. Mutta on aika selvää, että tässä mä en nyt olisi. Mä toivoisin, että säätiöt ja rahastot suhtautuisivat hakemuksiin mahdollisimman ennakkoluulottomasti. Että rahoitettaisiin mahdollisimman laajalla skaalalla erilaisia tieteitä. Ei tuijotettaisiin ainoastaan sitä, että mistä saadaan niin kuin kaikkein nopeiten hyötyä, vaan sitä, että saadaan rahoitettu tasaisesti erilaista tutkimusta. Saadaan perustutkimusta rahoitettu, saadaan soveltavaa tutkimusta rahoitettua ja otetaan myös riskejä. Tietenkään kaikki riskit ei kannata, mutta toisaalta läpimurrot on mahdottomia ilman riskejä. Mahtavaa. Tässä itse niin kuin sovellettuna matemaatikkona tulee tosiaan mieleen. Tykkäsin tosi paljon tästä, että puhuit, että niin kuin jaetaan paukkuja niin kuin sekä puhtaan matematiikkaan ja tämmöisiin korkean riskin hankkeisiin, ja toisaalta yritetään myös viedä nopeammin käytäntöön. Tästä tuli mieleen, millainen ajatus sinulla on siitä, että jos ajatellaan, että niin kuin matemaatikko työvuosia jaoteltaisiin nyt tämmöiseen nopeammin hyötyyn pyrkimiseen ja semmoiseen, joka ei niinkään välitä, niin pitäisikö jokaisen tutkijan jakaa vähän niin kuin omaa aikaansa molempiin, vai sillä tavalla, että osa tutkijoista laitetaan toiseen lokeroon ja loput toiseen? Vai joku muu? Siis mä itse uskon, että todennäköisesti parhaiten asioita saadaan tehtyä silloin, jos ihmiset tekee sitä, mihin niillä on, ensinnäkin mihin niillä itsellä on se ensisijainen koulutus, mihin niillä itsellä on eniten mielenkiintoa, koska siis se, että jos niinku ryhtyy tekemään jotain, mikä ei pätkääkään nappaa, niin ei se oikeasti ole niin tehokas, jos nyt niinku ihan oikeasti ollaan rehellisiä. Mm. Niin kyllähän tämä homma vaatii sitä, että pitää tehdä aika pitkiä iltoja. Toisinaan ne työt menee sinne yön puolelle ja näin edespäin. Siitä, niinku, esimerkiksi niinku, aamu kahdelta on paljon kivampi laskea, jos se kiinnostaa ihan oikeasti itseä, kuin jos se ei kiinnostaisi. Ainakin näin mä uskon, että se on. Mä en ole onneksi koskaan joutunut aamukahdelta laskemaan mitään, mikä mua ei olisi kiinnostanut. Mutta joka tapauksessa, eli siinä suhteessa tavallaan niin kuin mun mielestäni tavallaan olisi tosi typerää ryhtyä pakottamaan ihmisiä eri aloille. Mutta toisaalta sitten taas sit se, että erityyppistä tutkimusta olevien ihmisten olisi syytä kommunikoida keskenään, koska sitten taas sitä kautta se tieto välittyy ja sitä kautta toisaalta voi myös huomata, että jos sillä omalla tutkimuksella on jotain sovelluksia jossain, niin sitten se voi myös itseä kiinnostaa. Et mulla on esimerkiksi ollut hyviä kokemuksia siitä, että yksi kollega mainitsi mulle, että tuolla on by the way informaatioteorian artikkeleissa, ne on käyttänyt modulimuotoja, mikä on semmoinen, mistä mä taas tiesin jotain. Ja sitten saatiin ihan hyvää yhteistyötä aikaiseksi ja mä en olisi ikinä sitä löytänyt, ellei Hollannin Kamila olisi tuonut mulle sitä paperia, että katso, modulimuoto. Mahtavaa. Tästä voi olla niin samaa mieltä, että keskustelu on tosi tärkeää, jos sitten sieltä löytyy näitä, joka tavallaan sitten voidaan auttaa niitä, joskus jopa ehkä nopeamminkin niitä abstrakteja ideoita menemään sitten hyödyksi. Mutta hei, me ollaan saatu tänne Presemoon kysymys, joka yhdistää molempien aiheita. Voisiko matemaattisesti todistaa, että alkusanoja on juuri 65? Mitä ajatuksia, herra, jos sulla vaikka kommentoit, mistä se määrä niin kuin on tullut? No mä en usko, että voisi todistaa matemaattisesti. Itse asiassa meni tuossa, sanoinko mä jo tuossa omassa puheenvuorossa, meillä oli hirveän hauska keskustelu tässä, että niin kuin matikassa on niin kuin kaikki varmaa ja leksikaalisen semantiikan teoriassa kaikki on niin kuin tosi epävarmaa. Että voidaan ehkä sanoa, että meillä on sanoja, ehkä ei sitäkään, ja on merkityksiä, mutta että miten ne liittyy toiseensa, niin se on sitten jo kaikki niin kuin spekulaatiota. Että kyllähän siis ensimmäinen kerta, kun näitä niin kuin alkusanoja on niin kuin esitetty, niin niitä oli silloin tuommoinen 12-14
Se oli vuonna 72 Anna Vispitska ekassa julkaisussa, ja niitä on nyt tuommoinen 65-66. Mä luulen, että se ei siitä hirveästi kasva, ehkä ei myöskään hirveästi niin kuin vähene, mutta se on jonkinlainen semmoinen niin kuin konsensus. Ja niin kuin mä sanoin, että niin kuin siinä mun oma ajatus siitä on, että siihen on turha suhtautua niin kuin hirveän matemaattisesti, että ne on nyt niin kuin just nämä, ja nämä on nyt niin kuin sellaiset oikeasti niin kuin ihmisten kognitiiviset niin kuin ajattelun perusyksiköt. Et se on vähän niin kuin sellainen ehkä liian semmoinen niin kuin jäykkä tapa ajatella niitä. Mä oon niin kuin lähtenyt sieltä kauhean teoreettisesti, mutta mä oon päätynyt kauhean käytännölliseen, ja mä ajattelin, että niitä voi olla sen verran, kun niistä on niin kuin hyötyä. Eli jos niistä on mulle hyötyä siinä, että mä selitän sitä tai tätä, niin se on silloin niin kuin riittävä setti. Joo. Että niin kuin mä oon jotenkin taipuvainen ajattelemaan sille aika pragmaattisesti. Aivan, no mites Anne-Maria, mitenkäs sun korviin tämä kysymys? Intuitio sanoo, että ei tuota kyllä hirveästi ole saumaa matemaattisella todistuksella, mutta valitettavasti tämä on vähän lähinnä tämmöinen nopea ajatus sietämättä riittävästi kielitieteen puolesta. Ulla, mainitsit tuossa säkin, että on niin kuin, just tämä, niin olet niin kuin ollut teoreettisempi ja tullut kohti käytäntöä. Millaisia ajatuksia sulla on tästä tieteellisen tutkimuksen niin kuin hyödyllisyydestä tai ei-hyödyllisyydestä, ja pitääkö siihen pyrkiä ja kuinka paljon ja milloin? Mulla on siis pitkä kokemus. Mä olin tutkijakoulussa koordinaattorina, itse asiassa siis humanistisessa yhteiskuntatieteellisessä kielentutkimuksen tutkijakoulussa Langnetissa vuosikaudet, ja siellä mä siihen aikaan ajattelin, että mä en itse jatka tutkimusta ollenkaan, koska mä olin ajatellut, että olin ehkä halunnut jatkaa sitä mun väitöskirja-aihetta, siis synonymien tutkimusta, mutta en saanut sitten rahoitusta, ja sitten päädyin sinne tutkimushallintoon, ja siitä oli se hyvä puoli, että mä näin valtavasti niin kuin erilaisia väitöskirjoja. Ja mä näin valtavasti myös niin kuin erilaisia hakemuksia, joista ei koskaan tullut väitöskirjoja, kun sinne niitä haettiin, ja se oli musta vähintään yhtä kiinnostavaa. Mutta että, niin kuin siellä mä sitten jotenkin niin kuin tajusin, että kaikkea todella niin kuin tarvitaan. Just tämä, niin kuin sä sanoit, että me ei voida etukäteen tietää, että milloin on jollekin niin kuin tarve. Ja jotenkin musta tuli semmoinen, ehkä mulla oli silloin ollut jotain niin kuin mielipiteitä siitä, minkälaista tutkimusta vaikka pitäisi tehdä erilaisilla perusteilla, mutta sitten mä niinku tajusin, että se on niinku hirveän se niinku riskaabeli business lähtee sitä määrittelee, että se jotenkin se syntyy sieltä minkä sumean logiikan tai jonkun mukaan sieltä niinku nousee se, että et jotkut ihmiset on kertakaikkisesti niin vakuuttuneet siitä omasta tutkimusvaiheesta, vaikka sitten ei kukaan muu ei siihen uskoisi, niin ne uskoo ja ne puskee sitä ja ne tekee sitä ja sitten niinku tajutaan, että se oli tärkeää. Mutta sitten varmaan toisessa päässä on ihan totta se, että on myös paljon asioita, jotka ei ole niin kuin yhtä tärkeitä, mutta että kuka sen tietää, mikä on mitäkin niin, ja missä vaiheessa mitäkin tarvitaan, niin ei siihen kukaan voi sanoa mitään. Tai en mä tiedä, kuka uskaltaa sanoa siihen mitään, koska voi huomenna olla väärässä. Kyllä. Jäin semmoista muuten kanssa miettimään, että nyt kun nämä alkusanat oli vähän niin kuin alkuaineen atomeja, joista sitten koostuu molekyylejä, tai ehkä vähän niin kuin alkulukuja, joita kertomalla saa sitten yhdistelmälukuja aikaiseksi. Eli niin kuin tavallaan sitä alkusanojen, niiden päälle voi ruveta rakentamaan sitten semmoista käsitteellisempää. Jotenkin tuli mieleen, että jos ajattelee vaikka esimerkiksi sanaa kolmikantasopimusneuvottelu, niin tuntuu, että siinä on ehkä jo useampi kuin yksi tai kaksi kerrosta niin kuin jouduttu rakentamaan. Mites näkyisikö tämmöisessä abstraktissa, vaikka Anne-Maria, näkisikö tässä jotain niin kuin matematiikan kosketusta, jos lähtisit tarkastelemaan tätä käsitteistön rakentumista? Ei mun mielestäni ole enää niin kuin mitenkään mahdottomalta kuulostava ajatus. Että tavallaan, että siinä kohtaa, kun lähdetään niin kuin tarkastelemaan kerroksia, että sit voisi löytää jotain, tai niin kuin tavallaan tietyn tyyppinen, että se analyysi ja rakenteiden löytäminen, se alkaa niin kuin mun mielestäni, emme nyt voi sanoa, että se alkaa kuulostaa matematiikalta, mutta rehellisesti sanottuna tekisi mieli sanoa, että se alkaa kuulostaa matematiikalta tietyllä tavalla. Itse asiassa se tuossa, mistä mä ihan lyhyesti siinä lopussa viittasin, oli sit nää, tämmöinen kuin laajentuma, tämmöinen kuin minimikielet, jos käytetään nyt tämmöisiä niin kuin molekyylejä. Esimerkiksi se, että siellä käytetään vaikka sellaista molekyyliä kuin vaikka kasvot tai äiti, joka ei kuulu sinne alkuperäisiin 65 sanaan, niin siinä on ideana se, että se on selitetty jo jossakin. Ja kun se on kertaalleen selitetty, siitä tulee tämmöinen niin sanottu semanttinen molekyyli, jota voidaan sitten käyttää seuraavassa selityksessä. Ja jos meillä on joku tämmöinen kolmikantasopimusmalli, niin silloin se saattaa sisältää nimenomaan näitä selityksiä. Siellä voi olla siis esimerkiksi työ tai raha tai mitä tahansa siellä pohjalla.
Että niin kuin siinä mielessä se, tällaiset kerroksittaisuudet niin kuin on, voisikin lähestyä sit sitä jonkinlaista matemaattista mallia. Joo. Sitten minua kiinnostaisi tämmöinen motivaatiokysymys myös teille, että matematiikassa tiedän usein ja itsekin kuulun siihen joukkoon, että kauneus kovasti ajaa niin kuin niihin asioihin, että mitä tykkää tutkia ja mikä vie. Mitä Anne-Maria sulle? Siis onhan matematiikka nättiä, mutta mulla itselläni ehkä kuitenkin se tärkein on se, että mä yksinkertaisin vaan tykkään siitä laskemisesta, tykkään siitä miettimisestä. Ja jos mä niin esimerkiksi mietin sitä, että silloin kun mä olin koulussa, mä osallistuin matematiikkakilpailuihin. Ja sen jälkeen mä päädyin matikan olympiavalmennukseen valmentajaksi. Ja totta kai, siis siinä on tärkeät sosiaaliset aspektit. Että just esimerkiksi niin kuin siis se, että tavallaan niin kuin koululaiselle ei ole normikoulussa ihan helppoa löytää niitä muita ihmisiä, jotka on kiinnostuneet matematiikasta. Että siinä on tämä. Mutta sitten taas toisaalta, jos mä nyt mietin, että mun viimeiset matematiikka-olympialaiset oli vuonna 2001. Että sitten on niin kuin ensi kesänä 20 vuotta aikaa. Ja se, että mä olin niin kuin tässä nyt melkein 20 vuotta ollut siellä valmennuksessa ja valmentajan puolella, niin kyllä siis siinä on tietty se niin kuin kilpailutehtävien viehätys. Että mä tykkään ongelmista, mä tykkään laskea, mä tykkään takoa päätä seinään. Että se on vaan niin kuin mun mielestäni hauskaa. Että mä luulen, että mun täytyy kyllä sanoa, että vaikka se kauneus on eleganttia ja se on viehättävää, niin mä vaan tykkään laskea. Okei, valtava mielenkiintoinen. Miten kielitieteen puolella? Onko siellä kauneus? Ehkä tuossa on siis se... Siis niinku tavallaan siis sama semmoinen kuin yksinkertaisuuden tavoittelu, että mulla on ehkä samalla niinku mitä sä kuvaat että mä vaan tykkään laskea, niin musta myös siis se, että mä vaan niinku haluan niinku päästä jostain niinku mutkikkaasta, että tavallaan haluan analysoida sen niinku mutkikkaan sanan merkityksen. Ja niinku tavallaan ajan kärmettä pystyy, että niinku vaikeasta asiasta täytyy voida puhua yksinkertaisesti. Ja siis se, että niinku tavallaan maailma niinku mutkistuu ja ne käsitteet, joita me käytetään, niin niinku mutkistuu koko ajan. Niin mä en niinku suostu uskomaan siihen, että se kehitys menee vain sinne päin. Vaan mä uskon, että sitä täytyy pystyä niinku purkaa sinne toiseen suuntaan. Meidän täytyy niinku päästä sinne jonnekin semmoiselle tasolle, missä meillä ei ollut tällaista näin mutkikasta kieltä kuin meillä on nyt. Siis niinku leksikaalisen semantiikan näkökulmasta mutkikasta, eli näin niinku tällaista tiheää merkityksistä. Että sitten täytyy, on niinku pakko päästä purkaa. Ja mä niin näen siis sitä, niitä harjoituksia niin ihan koko ajan joka puolella, siis paitsi siellä jossain politiikan käsitteistössä, mutta myös ihan vaikka kun lapsi opettelee kieltä. Kun mun oma lapsi kysyy jotakin, että mitä tarkoittaa se tai tämä tai tuo, niin mun on niin tavallaan pakko pystyä siinä hetkessä tuottaa sille niin semmoinen 65 sanan perustuva selitys sille. Et ehkä tässä on, voiko tässä olla jotain samaa? Niin, no siis mulle tulee oikeastaan mieleen toi, että kun sä puhut siitä selittämisestä, niin kyllä se jossain määrin niin selittämiseen mulla itsellänikin siinä suhteessa palautuu. Että siis tavallaan kun mä sanon, että mä tykkään laskemisesta, niin enhän mä nyt oikeasti tietenkään tykkäisi niin tyyli rutiinilaskuja vaan tehdä niin yksi toisessa jälkeen tai pelkästään takopäätä seinään. Kyllä siihen selittämiseen loppujen menee se, että mä saan selitetty itselleni tai jollekin toiselle jonkun asian, että mitä tämä tarkoittaa. Että tulee sellainen niin yksittäinen, niin sellainen tosi selkeä, sellainen niin tietty selkeys, että nyt mä niin tajuan tämän okay, tutkimusartikkelien kohdalla, se ei nyt ehkä, tai tutkimusongelmien kohdalla, se ei ehkä ole sellainen niin tyyliin yksittäinen selkeys, vaan enemmänkin pitkä puurtaminen ja loppujen selvittiin hengissä. Ja sit taas, niin kuin, mut sit taas kun selittää jollekulle toiselle, niin silloinhan se on, että kun niin saa itse jotenkin niin napsuteltu ne palaset paikalle, niin että tuntuu sitten, että nyt tämä selitys on niin about ymmärrettävä. Mä luulen, että tuossa joku prosessi, joka on jotenkin samankuuloinen. Just toi, mitä sä kuvaat, että niin kuin saattaa olla joku tämmöinen niin kuin arkielämän tai joku mikä hyvänsä semmoinen niin kuin nopea selitys. Se voi niin kuin tavallaan tulla näin, mutta sitten sitä samaa teemaa niin kuin työstät 4 vuotta niin kuin paperin kanssa. Ja lopulta, niin kuin, miten tämä nyt poikkesi siitä alkuperästä, minkä mä olisin voinut tehdä 4 minuutissa. Tässä pikkusen liipataan tämmöistä kysymystä täällä, mikä yhdistää matematiikan ja kielitieteen argumentaatiota, yhdistääkö mikään? Mun mielestä tämä kuulosti, ainakin tutkijan kokemukset kuulosti aika samanlaiselta tässä. En tietysti tiedä, onko se argumentaatio välttämättä. Niin, näet sä tuossa, mikä meitä yhdistää, tai mikä näitä aloja yhdistää. Ehkä siis vielä täytyy sanoa, että kielitiedehän on niin kuin valtavan laaja alue, kielen tutkimus, ja se ei ehkä niin kuin tavallaan, matematiikkaa verrattuna erityisesti, mutta moneen muuhunkin tieteenalaan verrattuna, niin siis siellä harrastetaan niin kuin tosi paljon kaikenlaista ja hirveän niin kuin erilaiset. Mä voisin jopa niin kuin heittää, että siellä on niin erityyppisiä niin kuin argumentaatioita, että niin kuin
miten ne niin kuin liittyy toisiinsa tai miten ne liittyy tieteeseen tai no, menemättä siihen sen enempää, että mä en niin kuin silleen uskalla puhua koko kielen tutkimuksen tai kielitieteen suulla kyllä. Joo. Että korkeintaan sen perusteella, mitä on itse tehnyt. Musta ainakin tämä, Ulla, sun puheessa oli sellainen henki paljon, että niin kuin yksinkertaistetaan asiaa niin kuin ensimmäisiin periaatteisiin. Ainakin niin kuin osa selvästi sun tutkimuksesta niin kuin noudatti tämän tapasta ajattelua. Sehän on hyvin kyllä matematiikassa niin kuin ihan perustavanlaatuinen. Joo, sitä mä miettisin itsekin, että mikä että se ensimmäinen periaate? Tavallaan aksio, tai silleen niin, aksioomia. Niin, matematiikassa kyllä on hirveästi tehdä, niin, että niin otetaan tietyt alkuoletukset kyllä ja mitään muuta ei ole, ja sitten vaan niistä alkuoletuksista lähdetään päättelemään eteenpäin, niin vähän samantapaista. Ehkä just se, että vaikka ne alkusanat, tässä esimerkiksi tämä tutkimus, mitä mä oon nyt tehnyt, niin mä otan ne, mä en niin kuin tässä vaiheessa ole niin kuin problematisoinut niitä. Siis aikaisemmassa vaiheessa mä siitä tein, lähdin niin kuin kritisoimaan sitä, että miksi ne on just nämä. Ja esimerkiksi suomen kielen kautta niin kuin ottaa siihen kritiikkiä, mutta että niin kuin nyt vaikka tämä, mitä, mihin me sovelletaan, niin mä otan ne semmoisena kuin ne on. Mä hyödynnän niitä semmoisina, enkä enää sit niin kuin problematisoi tässä vaiheessa. Vastaako tämä sitä? Toi kuulostaa ihan siltä, että on tietyt oletukset ja katsotaan, niin mitä näissä saadaan johdettua. Joo. Miten sä, Anna-Maria, tähän sanot, kun täällä kysytään, että mutta eikö matematiikkakin ole kieli? Miten se on tai ei ole samanlainen kuin muut kielet? Matematiikka on omanlaisensa kieli. Ehkä se, että matematiikka on kuitenkin loppujen lopuksi hyvin täsmällinen ja se, että matematiikkaa ei voida tavallaan niin kuin rakentaa. Voi tehdä uusia määritelmiä ja voi periaatteessa määritellä myös asioita, mitkä ei edes pidä paikkaansa. Mutta sitten kuitenkin sen kaiken välillä täytyy olla se tietty eksaktius ja tavallaan mitään johtopäätöksiä ei voi tehdä, ellei sitä pysty todistamaan. Ja kun mä sanon todistava, mä tarkoitan todistamista aukottomasti. En sitä, että se on tyyliin 99% todennäköisesti totta, vaan niin kuin, että se vaan on totta. Ja sitten ehkä siis tämä tavalla, että miten tämä, niin kuin, että matematiikassa ehkä täytyy niin kuin ajatella, mä ehkä näkisin sen itse niin, että siinä on niin kuin tavallaan kaksi tasoa. Toinen on se, miten sitä kommunikoidaan, ja tämä on se niin kuin tavallaan se matematiikan kieli. Ja toinen on se, miten sitä rakennetaan. Ja se on sitten taas, niin kun se ei ole niinkään kieli, se on enemmän tyyli looginen struktuuri. Toki loogisia struktuureja on niin kun kielten, luonnollisten kielten takana ja monen muun asian takana, mutta kuitenkin mä ehkä näkisin niin kun tässä tämmöisen erottelu. Ei, tässä on muuten nyt pari nopeita. Mä veikkaan, että nämä on varmaan nopeita. Ullalle, mitä kautta ja milloin alkusanojen teoria tuli Puolasta Suomeen? No siis tosiaan tämä Puolasta meni nopeasti, tämä Anna Wispitska silloin 70-luvun alussa Australiaan ja on edelleen siellä, tekee aktiivisesti työtä, hän on jo hyvin iäkäs. Mitä kautta se tuli sitten Suomeen, niin todennäköisesti niin, että mä menin opiskelemaan sinne Australiaan sitä asiaa tässä vähän toistakymmentä vuotta sitten ja sitten toin sen tänne, mutta siis toki siitä on varmaan niin kuin, siitä on moni muukin jo kiinnostunut ja sitä on täällä tehnyt niin kuin yksi toinenkin. Mahtavaa. Ja sitten Anne-Marjalle nopea kysymys. Onko 5+7=12 välttämättä tosi? Kyllä se nyt meidän aksioomajärjestelmässä on tosi. Sitten tulee myös kiintoisaa. Professori Timo Honkela väitti aikoinaan, että tekoälyä voisi käyttää merkitysneuvotteluihin. Se oli kiva tämä rauhankonekirja. Eli saattaa ihmisiä yhteen ja yhteisymmärrykseen, vaikka merkitykset on erilaisia, niin olisiko mahdollista alkusanojen avulla auttaa tekoälyä sovittamaan käsitteellisiä ristiriitoja? Me istuttiin Timo Honkelan kanssa samassa käytävässä ja keskusteltiin lukuisat kerrat tästä asiasta. Ja Timo oli hyvin kiinnostunut tästä ajatuksesta ja Timohan puhui monesti, että meillä on tulevaisuudessa tilanne, jossa me pidetään kännykkää pöydällä ja sitten se kertoo meille kaiken, mitä me emme itse pysty suoraan kertomaan. Ja siinä yhteydessä tämä nyt jäi niin kuin kehittelemättä tämä idea loppuun, mutta kyllä mä tähän uskon, joo, että tätä voi niin kuin hyödyntää tosi monennäköiseen. Että jos jotakuta kiinnostaa, niin olen kyllä valmis niin kuin tätä puolta avaamaan. Joo. Miltä Anne-Maria susta kuulostaa tällainen ajatus, merkitystulkki? Se kuulostaa hyvin mielenkiintoiselta, mutta sitten taas ehkä tämä on niinku enemmän tämmöinen alkusanojen tutkijalle sopiva kysymys, että jos mä siis ajattelen tätä niinku matematiikan näkökulmasta, niin tavallaan siis tämmöinen niinku tietysti se, että jos pystytään formuloimaan asiat eksaktisti,
täysin eksaktisti, niin silloinhan ei tietenkään ole niin kuin vahingossakaan pienintäkään väärinkäsityksen riskiä. Ja tämähän, niin kuin, tämähän on niin kuin tämä, mitä matematiikassa tapahtuu. Mutta sitten se, mistä mä en ole niin kuin täysin varma, on se, että tyyliin kuinka hyvin tämä soveltuisi normielämään, kuinka hyvin me pystyttäisiin sitten kuitenkaan kommunikoimaan normielämässä asioita, jos ne pitäisi niin kuin saada formuloitu täysin yksikäsitteisesti ja sen tyyppisellä koneistolla, että pienintäkään väärinkäsityksen riski ei ole. Jaha, ja sitten olisi tämmöinen kysymys varmaan Ullalle enemmänkin suunnattu, että minkälaisia asioita on, joita ei voi ilmaista alkusanojen avulla, ja mitä sanoja silloin tarvitaan? No niin kuin mä tuossa lyhyesti taisin viitata, niin mitä konkreettisempi ja tällainen, ja voisipa sanoa niin kuin teknisempi tai luonnontieteellisempi tai joku sellainen asia on, niin sitä vähemmän sitä kannattaa niin kuin alkaa alkusanoilla selittämään mun mielestä. Eli ja silloin niin kuin herää niin kuin se kysymys, että mihin sitä niin kuin tarvitaan. Mm-hmm. Kyllä kun tätä menetelmää on niin kuin hiottu niin kuin, ja jo viety niin kuin uusille tasoille, niin on niin kuin todellakin tehty vaikka pitkiä selityksiä siitä, siis se on joku 2,5 sivua, että mikä on kuppi ja miten se eroaa mukista, tai mikä on hiiri ja miten se eroaa rotasta, tai kissa koirasta, tai käveleminen juoksemisesta. Että se niin kuin tavallaan saadaan niin kuin, tavallaan tarkasti niin kuin eroteltua, mistä siinä on niin kuin silloin kyse. Mutta siitä ei välttämättä ole, niin kuin, siinä ei niin kuin mun näkökulmasta siinä ei niin kuin järkeä. Ja mä niin kuin ajattelisin, että niin kuin siis sellaiset, mitkä voi niin kuin nähdä. mitkä, siis ihan tällainen niin kuin yksinkertainen, konkreettisen ja abstraktin niin kuin ero, että jos sä voit niin kuin näyttää ja varmistua jollain toisella tavalla siitä, että se merkitys on selvä, niin tämä ei ole ehkä siihen sitten niin kaikkein niin hyödyllisin. Joo. Et mitä niin abstraktimpi ja vaikeampi se asia on selittää niin muuten, niin sitä todennäköisemmin siihen kannattaa sitten kokeilla näitä. Joo. Mahtavaa. Sitten on hei Anne-Marjalle täällä. Eikö matematiikassa koskaan tapahdu väärinkäsityksiä? Tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys. Väärin laskuvirheitä, kyllä. Virheellisiä argumentteja, kyllä. Ja ihan varmasti myös väärinkäsityksiä, koska loppujen lopuksi olen mä itse asiassa päässyt muun muassa referoimaan artikkelia, missä viitattiin mun omaan artikkeliin ja väitettiin mun todistaneen ihan jotain muuta kuin mitä mä olin tehnyt. Joten siis kyllä myös väärinkäsityksiä tapahtuu. Aivan. Semmoinen mua kiinnostaisi myös, Anne-Maria, mitenkäs kun sä tuossa lähit niin kuin kokonaisluvuista ja sitten murtolukuista, näytit, että on myös muita kuin niitä vieläpä, niin entäs sitten, onko sitten vielä jotain muita lukuja? Kyllähän sitten ensimmäiseksi tulee heti vastaan kompleksiluvut, mutta nyt mä päätin vaan pysyä hiljaa niistä. Miksi me tarvitaan kompleksilukuja? No ihan jo sitä varten, että jos me ajatellaan esimerkiksi toisen asteen polynomia x toiseen plus 1, niin sillä ei ole reaalilukujen joukossa yhtään nollakohtaa, mutta sillä on nollakohtia kompleksilukujen joukossa. Eli sitä kautta, että me otetaan käyttöön kompleksiluvut, otetaan käyttöön i, niin me saadaan ensinnäkin älyttömän nättiä teoriaa rakennettu polynomeille, joka myös auttaa niiden käsittelyä reaalilukujen joukossa. Ja me saadaan kauniita tuloksia tyyliin, että jokaisella polynomilla, tai siis n-asteen polynomilla on täsmälleen n nollakohtaa, jos lasketaan monikerrat. Lisäksi me saadaan laskettu hirveän määrä sellaisia integraaleja, mitä me ei saataisi reaalilukujen avulla tai pelkästään reaalilukujen joukossa laskettu, koska me voidaan käyttää residylaskentaa ja kaikkea muuta. Eli niillä on niin myös valtavasti sovelluksia reaalilukujen teoriaan. Entä sitten, jos ajattelee tälleen edelleen vähän samassa hengessä kuin alkusanoista rakentamalla yhä abstraktimpia käsitteitä, päästäänkö me siitä vielä kummallisempiin lukuihin? Jos kyllähän vielä siitä aika pitkälle voi niin kuin yleistää, mutta hyvin pitkälle voi yleistää, mutta sitten se alkaa niin kuin mennä niihin asioihin, mitä esimerkiksi, minkä kanssa esimerkiksi mä en ole ollut tekemisissä niin kuin näiden monimutkaisten algebrallisten rakenteiden kanssa. Mä loppujen lopuksi kuitenkin itse teen lukuteoriaa ja mulle on riittänyt toiseksi kompleksiluvut aivan mainiosti. Just. Se olikin mun, ajattelinkin just kysyä, että oletko sä niin työssä pärjännyt? Mä oon pärjännyt hyvin kompleksiluvulla. Joo. All right. Ahaa, sitten eleganttisuuskysymys.
Miten ja missä näkyy matemaattinen eleganttius, entä kielitieteissä? Mä sanoisin, että ainakin niin kuin siinä suoraviivaisuudessa vähintään. Että tavallaan, että yritetään tehdä asiat mahdollisimman niin kuin suoraviivaisesti, eikä turhaan rönsyillen. Että se on nyt ainakin. Ja sitten se, että loppujen lopuksi se myös se tietty täsmällisyys. Että onhan sekin niin kuin kaunista, että kun saadaan asia muotoiltu täsmällisesti vailla suurempaa väärinkäsitysten riskiä. Ja, eli siis kun mä sanon vailla suurempaa väärinkäsitysten riskiä, mä tarkoitan sitä, että totta kai aina joku voi lukea jonkun asian väärin, mutta periaatteessa niin, että se on täysin yksikäsitteinen, mitä on kirjoitettu. Kyllä mä niin kuin näkisin itse, että siinä on tietty tämmöinen eleganssi tai kauneus, ja sitten lisäksi suoraviivaisuudessa. No ehkä jotain samaa. Mä en tiedä vastaaksaan ihan kysyjän kysymyksen, mutta mä ajattelen, että kun niinku kieltä on niin niinku vaikeaa monesti niinku pyydystää, siis me kielen tutkijoina, niinku, meillä se tutkimuskohde ja menetelmä on niinku sama. Mm. Siis me tutkitaan kieltä kielellä. Ja, niin. Et niinku sit siinä on musta niinku aina vähän semmoinen niinku riski, että me tehdään niinku vääryyttä sille meidän tutkimuskohteelle. Ja mä niinku ajattelin sen, että semmoinen niinku tutkimus on niinku elegantti, joka niinku onnistuu käyttää sitä työkalua niin, että se tutkimuskohde silti niin kuin ei jotenkin typisty tai että se pääsee niin kuin oikeuksiinsa siinä. Et siinä on niin kuin yhtä aikaa jotain siis sellaista niin kuin tarkkuutta varmasti myös ja pelkistyneisyyttä, mutta ehkä mä niin kuin tästä näkökulmasta niin kuin lähestyisin sitä kysymystä, että miten se tutkimuskohde niin kuin pääsee oikeuksiinsa juuri siis sellaisena kuin se on. On elegantti ajatus, vitsi. Koska siinä on aina se riski, että me tuotaan sitten niin jotain. Hei, täältähän tulee koko ajan lisää. Loistaa, tässä on hyvin ajankohtainen kysymys. Voidaanko hiihdon ja ylipäätään urheilun sääntöjä kehittää paremmiksi alkusanojen tai matematiikan sääntöjen avulla niin, että ikäviltä tapahtumilta vältytään, kuten tapahtui eilen MM-hiihdoissa? Mä veikkaan, että matematiikka ei auta eilisten tapahtumien estämiseen, että tämän tyyppiset, että kansalaiset törmää toisiinsa ja sauva katkee, niin tämä ei niin kuin mun mielestäni oikein tunnu olevan matematiikan piirissä, paitsi ehkä sieltä kantilta, että jos matematiikkaa pystyisi käyttämään, sanotaan esimerkiksi niin kuin tyyliin materiaalikehittelyssä niin, että saataisiin sauvoja, jotka ei katkee, mutta toisaalta tietenkin voisit miettiä, että jos sauva ei katkee millään, niin mitä tapahtuu siinä kohtaa ihmisille, kun ne törmää, ja jos sauva olisi muuten se, mikä katkeisi. Että onko sekään sitten niin maailman paras idea. Mutta mä luulen, että sen tyyppisiin ei kyllä matematiikka kyllä ainakaan ihan heti pure. Ja mä en tiedä, että minkälaiset säännöt, siis en tunne, katsoin kyllä sen eilisen sauvan katkeamiskohdan ihan livenä ja sitten monen kertaan niin kuin jälkeenpäin, että tulee niin kuin mieleen se, että miten sitä voidaan niin kuin ikään kuin ohjeistaa tai mitkä on, niin kuin se, mitkä on niin kuin sellaiset niin kuin ääneen lausutut ja ehkä ääneen lausumattomat säännöt, jotka siellä niin kuin urheilijat ohjaa ja voitaisiko niitä jotenkin niin kuin avata paremmin, että mitä kaikkea niin kuin siinä oli taustalla ehkä sen tilanteessa mukana olevien päässä ja miten sitä voidaanko sitä jotenkin niin kuin purkaa sanoiksi. En tiedä, mutta luulen, että siellä on ihan hyvät säännöt jo nyt olemassa, että se ei niin kuin varsinaisesti nimenomaan niin jälkikäteen kauheasti siihen. Niin kuin ja kyllä varmaan osalliset on ennenkin ollut kilpailuissa mukana. Niin, että tietävät kyllä, kuinka siellä oikein toimitaan, mutta nopeus on tietysti aika suuri, että siinä ehkä ei niin kuin sanat ehdi mukaan. Niin ja se, että tavallaan niin kuin aina voi tapahtua jotain yhtäkkistä ja sitten se, että tavallaan niin kuin ratkaisut, mitä ihmiset tekee äkkinäisissä tilanteissa, niin ne ei ole aina parhaita mahdollisia, eikä se ole niin kuin suoraan se, että mitä säännöt sanoo. Tietysti jos säännöt niin kuin sanoisivat, että olosuhteessa kuin olosuhteessa sinun on pidettävä 2 metrin etäisyys kaikkiin muihin kilpailijoihin, niin joo, kilpailijat ei ehkä törmäisi niin helposti toisiinsa, mutta ei se sitten taas niin kuin oikein normi hiihtokilpailuun sopeisi. Toki eilen muuta ajattelin, jos hiihtokilpailusta sanoi, että olin erittäin iloinen, että en ole kilpaurheilija. Joskus sitä aina miettii, että ei ole hullumpaa hommaa, kun niin ollaan niin kuin yliopistolla tekemässä jotain tutkimusta, mutta ajattelin, että no, nielen tämän kommentin. Kyllä kai sitä omasta työstään saa tykätä. Miksi ihmeessä tätä tekisi, jos tästä ei tykkäisi? Niin.
Hei, tämä tulee nyt muuten meidän tähän koko Studia Generalian teema kauteen liittyen kysymys. Mikä on mielestänne hyvän tiedon reseptin tärkein ainesosa? Mä toivoisin tietyllä tavalla, että ihmisten totta kai pitäisi niin kuin ottaa selvää asioista, mutta lisäksi pitäisi niin kuin miettiä, että onko jokin asia järkevää. Eli tavallaan siis se, että jos tehdään vaikka sanotaan niin kuin päättelyä tyyliin, että asiasta A seuraa B, että onko tämä päättely niin kuin mitenkään järkevää, että kun aika usein törmää näihin tämän tyyppisiin, että on tavallaan ollut joku niin kuin suht hyvä idea siellä päättelyn takana, ja sitten se on feilannut jossain kohtaa. Että tavallaan että se ei ole sitten niin kuitenkaan niin kuin tyyliin matemaattisesti pätevä se päättely, eikä se myöskään niin kuin ihan päde normaalien elämään. Eli siis tämä tietty kyseenalaistaminen, että voiko tämä nyt niin kuin ihan oikeasti pitää paikkansa? No. Ehkä tuohon voisi jatkaa just sen keskustelun, mihin sä kans viittasit jo tuossa aikaisemmin, että niin kuin aina vaan niin kuin puhuu sitä. Että niinku yhtä aikaa, kun, tai siis, että se kyseenalaistaa paitsi itseltään niinku myös muilta, että niinku, ehkä siinä on myös semmoinen rohkeus niinku yhtäältä niinku ottaa aina samat asiat esiin ja toisaalta semmoinen niinku sinnikkyys niinku aina niinku palata niinku kysymään uudestaan ja epäilemään sitä omaa tekemistä. Niin, siis sinnikkyys ja sitten kun ei onnistu, niin taas yrittää ja vielä niinku, että siis jonkinlainen semmoinen niinku sitkeys, mitä tahansa tapahtuukin, niinku jatkaa sitä omaa työtä. Tosi hirveän helppo, niin joskus vaan jättää joku homma tekemättä. Ja sitten on niinku nämä ihan siis niinku perusargumentaatiovirheet. Että jos me tiedän, että väitteestä A seuraa väite B. Otetaan nyt tämmöinen niinku supernaivi esimerkki. Koska hyvin moni on luultavasti tässä kohtaa kuullut Unifeta-pastasta. Jos mä niin otan liikkeelle, että väite A, teen Unifeta-pastaa, ja väite B, saan hyvää ruokaa. Väitteestä A seuraa epäilemättä B. Jos mä teen Unifeta-pastaa, mä saan hyvää ruokaa. Mutta sitten jos tämä väite A on tosi, niin silloin sen B pitää automaattisesti seurata. Nyt jos poistetaankin tämä väite A, eli tavallaan oletaan, että se on epätosi. Mä teen jotain ihan muuta. Ok. No jos mä sen Unifeta-pastan sijaan tekisin, sanotaan perunamuusia, niin epäilemättä mä saisin hyvää ruokaa. Jolloin se B voi olla tosi, vaikka se ensimmäinen palikka ei pitäisi paikkaansa. Toisaalta, jos mä korvaan tämän esimerkiksi väitteellä, että teen perunamuusia, mutta poltan sen pohjaan, niin siinä kohtaa väite, saan hyvää ruokaa, ei todellakaan niin kuin enää pidä paikkaansa. Eli siis tavallaan siis tämä esimerkkihän oli naivi, mutta se mitä mä yritän sanoa on se, että tämmöistä virhet näkee. Sitä näkee myös niin kuin ihan matikan opiskelijoilla ja sitä näkee tosi paljon. Että tavallaan, että jos niin kuin ymmärretään tämä, että A seuraa B, niin kaikki on hyvin niin kauan kuin A on tosi. Mutta sitten yhtäkkiä, jos se A ei enää olekaan tosi, niin sitten se, että sitten sen jälkeen me ei oikeasti tiedetä siitä lopputulemasta yhtään mitä. Me ei voida sanoa, että se on tosi, mutta ei me myöskään voida sanoa varmuudella, että se on epätosi, vaan me ei vaan niin kuin tiedetä mitään. No niin, nyt täällä näyttää yleisön kysymystulva hieman jo tyrehtyvän, ja itsekin on ehkä nyt ammentanut jo aika. Tulisiko teille mieleen vielä loppulauselmia tähän? Ehkä ainakin siis semmoinen, että niin kuin kielitiede ja siis sanaston tutkiminen ja merkitysten tutkiminen on niin kuin hirveän kiinnostavaa. Ja se on myös niin kuin siis sellaista, että sitä voidaan niin kuin lähteä niin kuin nakertamaan niin kuin hyvin monesta eri kulmasta ja monella tasolla. Että jotenkin niin kuin siis suomalaisethan lähtökohtaisesti on niin aika kiinnostuneita sanoista ja niin kuin ne mun esityksessä oli niitä esimerkkejä, että se niin kuin kiinnostuttaa ihmisiä. Niin kyllä mä niin kuin rohkaisen sellaiseen niin kuin keittiökielitieteeseen. Yes, mahtavaa. Joo, että kannattaa niin kuin tehdä kaikenlaista ja hankkia tietoa ja soveltaa sitä. Mä en tiedä, että onko se helpompaa kuin keittiömatematiikka. pystyykö sieltä niin kuin päästä semmoisiin niin kuin kiinnostaviin juttuihin vähän niin kuin kotikonsteilla. Että se on niin kuin tavallaan siis semmoinen, että sitä voi niin kuin tehdä näin ja sitä voi tehdä noin ja sitä voi tehdä niin kuin kuoleman vakavasti. Ja sitä. Että siis semmoiseen rohkaisin kuin kaikkeen. Mahtavaa. Ehkä niin kuin tämän sun keittiökieliteetin ja keittiömatematiikan ja kaikkien rohkaisemisen linjalla, niin mä niin kuin jatkan siihen, että sitä kuulee hirvittävän usein joidenkin sanovan, että matematiikka nyt vaan on niin vaikeaa tai että mä en nyt vaan sitä niin kuin opi. Ja tämä on mun mielestä tosi, tosi surullista ja tämä on niin kuin näitä, mitä mä en koskaan haluaisi kuulla, koska loppujen lopuksi
Matematiikka on hankalaa. Mun tekisi mieleen sanoa, että se on niinku hankalaa kaikille. Että se on vaan niinku kiinni siitä, että kuinka paljon työtunteja siihen on pistetty. Ja se, että tavallaan niinku, että se on jotain sellaista, mitä lähes kaikki pystyy kuitenkin oppimaan, kunhan on valmis pistämään siihen työtä. Ja se muuttuu hauskaksi. Ja sitten siitä kuitenkin hyötyy jos sen eteen jaksaa nähdä vaivaa. Eli mä luulen, että tässä kohtaa mä ryhdyn kannustamaan sitten siihen keittiön matematiikkaan, sen keittiön kielitieteen ohessa. Aivan loistavaa. Ja täältä nostaisin sitten vielä tämmöisen kommentin, että mahtavat esitykset molemmilta naisilta. Hyvää naistenpäivää. Kiitoksia. Kiitoksia. Samat terveiset kaikille naisille. No niin, ehkä meillä on sitten tämän kerran studiageneraalia tässä päättynyt. Kiitokset vielä. Aivan mahtavat esitykset oli ja hyvä keskustelu. Kiitos, kun pääsin tänne. Kiitoksia. Kiitoksia.